Siitä riittää puhuttavaa. Ja ei kannata ihmetellä nyt, kun meillä on näitä mikrofoneita tässä kuin miljoona. Eli aloitetaan 3. 1000 kuvaa vuodesta striimi. Jos se haluaa sanoa helpommin, niin hashtag 1000 kuvaa 365 striimi 3/4. Tosi helppo. Eikö se ollut? No, catchy. kätevä. Niin, eli me nauhoitettiin, jos oikein osasin lukea mun merkintä 4.4. striimattiin siis viimeksi. Pitää varmaan paikkansa. Jakso ei ole vielä julkaistu. Se on kovasti työllä. Siinä on vähän 2 syytä. Toinen syy on se, että siinä on aika paljon niitä ääniongelmia, mihin voidaan mennä kohta silleen tarkemmin. Ja toinen oli se, että mä halusin, että siihen tulee yksi niin kuin perusjakso väliin, ettei niitä 2 niin kuin striimiä peräkkäin siellä. Ja nyt siellä on perusjakso. Joten mä pyrin saamaan sen 2 striimijakson alkuviikon aikana. Aika löyhästi sanottu silleen, varsinkin jostain YouTube-tallenteessa tai alkuviikon aikana. Tällä niin, livenä se tarkoittaa jotain, mutta sitten taas... Mutta sitten taas kun tämä jakso ei tule alkuviikon aikana, kun se on se 2. jakso, mikä tulee alkuviikon aikana. Mutta minkä alkuviikon jää nähtäväksi? Mutta tosiaan, niin, nämä tulee vähän tällä viivellä. Ja kun 2 jaksoa on tehty, 2 on ollut pahoja ääniongelmia. Ensimmäisessä kerrassa ne oli muuten vaan ihan pielessä, ja viime kerralla tosiaan meillä oli tuolla Välilehdessä oli striimissä kuuntelu auki, ja tehdään sitten vähän kaikuja. Eli todennäköisesti 4 striimi, mikä tehdään sitten päätöksenä, niin siinä on äänet kunnossa. Siinä on. Mutta hei, pitäisikö meidän asiaa, että ei ole niinku 3 tunnin striimi? Mennään suoraan asiaan jo. Mulla on nyt täällä jo meillä ei ole sun huhtikuun kuva auki. No. Pitääkö meidän aloittaa alusta? Ei kai. Ei, tuo oli hyvä tiisaus tuohon kaikki voi ihmetellä, mikä kuva tämä oli. Tämä kuva tässä piti olla auki. Ja sehän siinä nyt onkin auki. Sehän siinä on auki. Huhtikuun, se oli itse asiassa hauska nyt, kun tuosta viime striimistä on sen verran aikaa, mä rupesin vähän selailemaan sekä sun että mun kuvia tuolta Behansesta, jota ei voi enää Instagramiin suoraan linkkinä laittaa, kun se sisältää, ties mitä sisältöä sitten heidän mielestään. Niin mutta ei siihen mennä, vaan se, että mä en ole oikeastaan enää muistanut, mitä siellä niinku on ja mitä on tullut tehtyä. Joo, mulla oli vähän sama juttu. Mäkin vähän tollain niinku kävin sellainen pikaisesti läpi, ja mä olin paljon niinku negatiivisemmalla fiiliksessä sille, että onpas Einarille paskoin kuvia. Ei, mäkin toi itse asiassa vaan omikuviani. Okay. Mutta siis silleen, niinku, että kun aina välillä on semmoinen olo, että semmoista hirveän tavallaan väkisin tekemistä. Joo, ollut tämä projekti vai? Niin sitten kun menit katsomaan, niin sanoin, että no okei, onhan täällä ihan makeita kuvia. Tiedätkö, silleen vähän yllätti. Joo, tunnistan, koska itselläkin on siis silleen tämän projektin aikana tähän mennessä pystynyt myöntämään, että kyllä siellä on liikaa samaa kuvaa. Esimerkiksi tästä, kun tämä huhtikuun nyt alkaa, niin olisiko noita kakkukuvia voinut olla vähemmän? Vaikka niitä edes näyttäisi vielä kuvassa, niin mä näen jo nyt, että niitä on liikaa. Voidaan silleen niin sitten ehkä mennä seuraavaan striimiin ja tulee ne heinäkuu, että kuinka kuva sieltä Kolilta oli tärkeä laittaa. Joo, no mulla on heinäkuusta taas eri maata, mutta se on vasta tulevaisuudessa. Kyllä, mutta käydäänkö nyt se vielä, jos on uusia katsojia, niin läpi se idea, eli käydään tällainen pikkukuvina aina läpi, jos haluaa itse tai mä haluan nostaa jonkun kuvan, niin avataan se isoksi, tai jos chatissa tulee joku, että hei, toi oli hienon näköinen kuva, tosta mä haluan kuulla jotain, niin heittää vaan, niin avallaan niitä kuvia ja käydään läpi sit sitä mukaan. Just näin, jos joku on siellä vielä enemmän tutkalla, että missä mennään, niin kuin ruudussa lukee 30.23-2.10.24 aloitettiin tällainen Petenkaa tällainen prokkis, että julkaistaan 1000 kuvaa Behanseen vuoden aikana. Ihan vapaa-valintaisesti, että kuinka paljon kuvia kuukaudessa haluaa laittaa, mutta 1000 olisi tarkoitus täyttää tuon vuoden aikana. Ja juurikin julkaistuja kuvia, kun noita räpsittyjä kuvia on aika liuta enemmän tullut jo tähän mennessä. Ja varmaan se 10 000 on mennyt jo yli. On mulla paukkunut ihan reilusti, mutta tarvii laskea se jossain kohtaa. Ehkä en striimissä käydä läpi, että mitä niitä sitten oikeasti tuli otettua. Joo, mutta täältä nyt lähtee sun huhtikuun mun päiväkirja aukeaa. Mä oon sitä viimeksi ymmärtääkseni, muistaakseni sanoin, että tämä on vähän semmoista kuin päiväkirjan lukis ja nyt tällä niin tiisaus sen tulevaisuuteen, niin heinäkuu on vielä enemmän päiväkirjaa kuin mikään muu. Mutta nämä on tätä kahvila, tulee joskus käytyä kahvilla, niin sitten kameran kanssa, kun sinne menee, niin sitten voi vähän taltioida, että mitä sitä tulikaan tehtyä. Kyllä. Ei mun näistä ole ihan kovasti kerrottavaa, siinä on kahvia ja, mä yritän kahvia ja kakkua. Hiirtä vasemmalla kädellä, niin tämä ei onnistu.
Niin se on, kato, kun tekee eri asioita tottumukseen oikeasta kädestä näin. Vastaisesti. Niin vähän tämmöinen blurrimpi kuva. Joo, se on tollaista soft focus-taidetta, myös kahvitaidetta. Pitäisi varmaan ehkä tehdä joku ohjelma, mikä käy läpi, että kuinka monta kahvikuvaa ja sateenvarjokuvaa ja mitä kaikkea kuvaa täältä löytyy. Kuinka kuvaa löytyy? No siinä ehkä pysytään vielä perässä. Kiviä. Joo, mutta huhtikuu oli selkeästi, sehän oli sitä aikaa, että tuli lunta ja meni lunta ja tuli lunta ja meni lunta ja tuli lunta ja meni lunta. Mutta mä muistelisin, että mä en laittanut huhtikuuhun tarkoituksellisesti enää yhtään lumikuvaa, että mä päätin sen talven niin siihen maaliskuuhun. Hiljennäksä sieltä molemmilta vähän? Molemmilta ääntä. Täysiä. No onko nyt? Nyt varmaan. Nyt ehkä. No niin. Ja tosiaan, jos ne äänet on jotain ongelmaa siellä, niin sieltä sitten kannattaa kertoa. Tai muuten. Sulla on kans täällä, meillä oli viime jaksossa, muistaakseni oli tämmöinen puut vedessä kuva, tai ne oli puut jäässä kuva. Mutta no. Se voi olla, nyt on lumet sulanut ja tulva meininkejä sen suhteen. Siinä on tollaista. Tässä on vähän tämmöinen, että jos sellainen pikaisesti vilkaisisi, niin voisi ottaa yhtenä kuvana. Joo, pikassosti, kun vilkaisisi. Mutta sitten ne on vähän tällainen niin kuin... Ja siinä on pikku tommonen heitto, mikä kertoo, että nämä saattaa olla 2 eri kuvaa. Eikä se, että niissä on tämmöinen pieni väriero. Mutta... Joo, sen olisi toki voinut rajaa tarkemmin, jos olisi halunnut tehdä siitä vielä hämäävää. Mä voin kertoa, että se on yllättävän hankala täällä Behancessa. Se voi olla sitäkin, mutta tässä ne on kuitenkin omat kuvansa. Kyllä. Mä en nähnyt sitä niin tärkeelliseksi, eli tarpeellisen tärkeäksi. Täällä on tämä Suomen maaseutu ammuttu haulikan kanssa kylttejä. Jep, mutta plus siinä on lumikki. Tarra. Totta. Varo mastosta putoavia jäitä, ja tässähän se mastosta on seuraavassa kuvassa näkyy heijastuksena hiven jäisessä vesilammikossa. Mutta ei pudonnut mun päälle, niin kaikki hyvin. Sitten mä näin pusuttelevan puun samalla reissulla. Kokeiliko? En mä kysykään mitään. Kokeilin. Hyvä. Kyllä sä tiedät. Sitten tuli löydettyä tämmöinen vanha koulu. Tämä ei ollut kesälomalla, koska oli huhtikuuta, eli muuten vaan poissa toiminnasta. Silloin kaikki hienoja taideteoksia seinillä. Ja itse asiassa yksi taideteoksista ei tullut Behanceen asti. Siellä oli se joku mutsispillu, jotain läppää. Ja perus. Ja niin, mutta tämä oli ihan tyylikästä tämmöistä vähän. Ilves. Siellä. Hyvin oli piirretty, heti tunnisti. Että kyllä se selkeä Ilves. Eikä se jääkiekkojoukkue, vaan se Tappara. Postiluukku. Juu. Postilioni voi laittaa sitten 2 sinne, tai kuinka kertaa se tuleekaan se postelijoona sitten näissä kierroksissaan. Pinkki, kenkä. Musta on hauskaa, kun mä oon nähnyt kenkiä, jotka uupuu. Se on mun mielestä jotenkin aina hyvin hauskaa tarinaa jonkun ihmisen elämästä, että matkalla ja kenkä unohtuu. Se on jotenkin vähän absurdi ajatus, mutta se on tosi helposti tapahtuu, kyllä mä sen tiedostan. Chatissa sanotaan, että haluaisin raportoida kouluun murtautumisesta. Joo, mä tiedän semmoisen numero, mihin voi soittaa. Siinä on 2 eri numeroa ja 3 digittiä, että sinne soittelemaan. Se oli Merikarvialla, joten Merikarvion koulu saattaa metadatasta näkyä, että milloin mä oon ottanut ne kuvat, niin sieltä saa tarkempaa tietoa. Toisi epäilet huhtikuussa. Se on varmaan aika lähellä totuutta. Päivämäärää just en nyt muista, että se sieltä voisi olla. Aita. Just sitä, että voisiko laittaa vaan vähemmän samaa, niin tässä on hyvä tyyppiesimerkki siitä, että pitääkö olla 4 kuvaa samasta aidasta. Mutta ne on 4 eri kuvaa, joten, se on siinä. Tämä on mielenkiintoinen, kun tämä raja on vähän semmoinen häilyvä, että tämä periaatteessa voisi olla sama kuva taas. Että tässä metsän yläreunassa. True. En olekaan sitä katsonut koskaan sillä silmällä. Sitten merimerkkiä metsässä, se on ihan... Ja siinä on vettä, niin se on merimerkkiä aiheellinen. Se kyllä. Mä toki en lähde valehtelemaan, että tietäisin, mitä tuo merkki tarkoittaa. Täällä olisi ehkä tarvinnut merimerkkejä täällä pihassa. Tuossa on samanlainen tommonen... Aurinkojallo. Mikä tuossa on taas vähän matkan päässä. Onkohan sama piha? Epäilen, että ei. Koska se ei ole pihalla. Tai siis on se pihalla, mutta se ei ole kenenkään pihalla. Okay. Suomen kieli. Jep. Mä ajattelin, että aurinkokello sisätiloissa voi olla vähän semmoinen mielenkiintoisempi ratkaisu. Joo. Jos sillä on päivävalolamppu siellä. Totta. Mikä kiertää katossa sitten vuorokauden mukaan. Se olisi nerokasta.
Hei. Siinä. Kato. Siinä huhtikuun Mä oon käynyt kirjoittaa tämän top 3. Joo, mä oon tainnut unohtaa nyt. No niin oot. Laittaa, pitää ryhdistäytyä. Kahvimylly aloituskuva, joo. 3. kivikuva. Pitäisikö ihan käydä katsoa 3. kivikuva? Nuts. Poliisi. Asemakuvien alapuolella. 3. Mikä? Pitkulainen huone. Mä tiedän mikä kuva se on. Okei, eli parhaat kuvat olivat. Tuo on pitkulainen huone. Joo. Kyllä. Ja 3. kivikuva tulee seuraavaksi. Se on varmasti tämä. Joo, kyllä mä näkisin. Joo. Ja sitten oli kahvimyllykuva. Ja kahvipylly. That's that. Tämä oli ehkä just se, että mä en pystyisi rajaamaan kuvana. Niin kuin mulla olisi pakko olla tämä valkoista joka puolella suurin piirtein yhtä paljon. Joo, ja itse asiassa nyt kun mä katson tätä kuvaa, niin toi ihan oikea nurkka on itse asiassa mielenkiintoinen. Mä en tiedä, onko mä huomannut. Ehkä mä oon huomannut, mutta se on vähän tollainen punktum-juttu tuolla. Tekee siitä kuvasta just sen kuvan, mutta sitten taas helposti jättää sen pois. Mä vielä selaan tällä ja nopeasti läpi, jos joku vielä haluaa nostaa tarttua tunteen. Vähän vilkaisen taas sun kenkä. Tanssikenkä. No näyttää olevan. Danssakenkä. Oot tanssinut niin kovaa, että on jäänyt kengät lattiaan. Mitäs mun huhtikuu sanoo? Sulla alkaa uimahallilla. Uimahalli ja vaaleanpunainen bantteri on siellä. Maalailee vaaleanpunaista seinää. Onko se joku metaläppä? Ehkä. Tai Facebook. Täällä on heti tämmöinen sporttikuvi. Joo. Sulla on paljon sporttisempi huhtikuu ollut kuin meikäläisen. Siihen se loppukin se huhtikuun se sporttaaminen. No niin, olihan sitten siinä jo. Niin, sitten tuli tämä. Sitten tämä. Sitten loppui sporttaaminen. Sillain niin kuin, Bairu heitti eilen striimissä semmoisen kommentin, oliko se edellispäivänä, se ei varmaan niin kuin tiennyt, miten lähellä semmoista niin kuin vitsitotuutta se sanoi, että että Peten mixtape ostamaan Porin torilta 10 ton. Se on kohta todellisuutta lähempänä kuin koskaan. Tuleeko se C-kasetilla vai mihin se tulee? Siis en mä tiedä. Muistitiku. Mutta tämä oli siinä mielessä hauska kuva. Tämähän on periaatteessa täysin kopio, enkä mä näyttänyt sulle joskus. Joo. Kyllä. Sehän voi jokainen sitten miettiä, että mistä se on kopio. Mutta jostain kuvasta. Tämä oli hieman ehkä häiritsevä. Aha. Koska mä en niin ymmärrä tätä logiikkaa, että minkä takia tämä on rakennettu näin, koska tuo penkki on puulta tuohon maahan kiinni. Mm-hmm. Ja miksi ei ole keskellä tuota katosta? niin, tai miksei ole se katoksen alla? Niin. Jos miettii sateensuoja-ajatusta, niin... Tämä niin hämmentää mua todella paljon tämä asia. Ehkä se on keskellä jostain suunnasta, kun katsoo tarpeeksi ottaa tästä vasemmalle askelia, niin siinähän se on. Täällä vähän koitti tämmöistä heijastusta ottaa tähän. Se oli silleen, että no ei se nyt ihan onnistunut, mutta tämän projektin tiimalta vedetään läpi. Good enough. Tämä oli hauska tämmöinen. Joo, yksinäinen riisu. Niin, sitten se vielä kiertää tuon silleen. Tämä näyttää semmoiselta niinku tekoälyllä korjatulta. Nyt sä niinku myönsit, että sä oot käyttänyt tekoälyä. En ollut. Okei. Tai siis en tässä kuvassa. Joo, mutta tommonen, ei se ihan onnistunut. Estetiikka toimii kyllä ihan ok. Tiedätkö sä, mitä tämä esittää? Koska mä en tiedä. Pitäisikö mun tietää? Ei, mä ajattelin, että jos sulla on joku niinku tieto. Ei. Tämähän on tuosta keskustasta. Joo, ei mitään haju. Enkä lähde tulkitsemaan sen enempää. Se on joku valutyö todennäköisesti. Mä en usko, että se on kiveä. Joo. Mut muotoja. Vähän tommoista ovaalimuotoa. Mä sain yhden semmoisen villiveikkauksen, missä multa kysyttiin, että onko tämä niinku räjähtänyt granaatti. Oho. Siinä on vähän tämmöistä kuvioa. Ei kai nyt Porin niin väkivaltainen ole. Porin kaikki itikat asuu tuolla, se voi olla. Se saattaa olla. No nyt on kyllä. Nyt on. Oikein Riviera. Oikein meininki. Suhteellisen uut mökki. Täällä oli tämmöinen tolppa talojen välissä. Joo, base-hyppäjä vaan puuttuu. Tämä on ihan ehdottomasti tämmöinen suosikkikuvauskohde Porissa. Tästä mä oon ennen tätä projektia käynyt tätä kuvailemaan. Siinä on jotain, mikä saa palaamaan.
Mä nyt tässä kohtaa se ei kääntynyt, vaan kääntynyt selän sille. Kyllä se on mun seläntä katsoa, kun täällähän se näkyy taas. Kyllä. Niin sä kävelit tuon risun toisella puolella, sama kuva. Hyvä. No niin, nyt päästään siihen tekoälyplurriin. Mä ajattelin, että siihen niin raumalaiseen sydämeen. Siihenkin. Sen jälkeen, kun mä olin ladannut tämän, niin mä huomasin täällä yhden semmoisen epäonnistuneen jutun, mutta en sitten halunnut enää korjata, kun se oli jo uploadattu sinne, niin mä ajattelin, että näillä sitten mennään. Se oli jo hyvä. Mutta tätä jos lähdetään katsomaan, niin täällä on pieni tämmöinen, ei hyvin pieni, mutta jotenkin se oli semmoinen, että se niinku, siis mä vaan niinku plurrasin tavallaan tätä. Fuck me, tuolla keskirinkulassa on myös. Joo. Mutta ei tommosia hyvänä aika ketään nähdä. Ei. Mutta niinku, eikä mä niinku ihan hirveästi taustaa niinku plurrannut, mutta se oli ehkä vähän liian niinku Niin, no mutta tuosta keskiympyrästä näkee, kun zoomaat ineen, että siellä näkyy vähän noin pysty palkkeja tuosta kaiteesta. En edes ollut huomannut, mutta tavallaan nyt kun oli semmoinen paikka, että no jos mentäisiin nyt niinku noihin, nyt ei päästä niihin heinäkuun kuviin, mutta siinä on esimerkiksi se sun vanha lada, niin siinä yritin vähän samaa asiaa, niin siinä tuli just se, että sivuikkunoista näkyy läpi, niin siitä se ei osaa niinku tulkita. Se on paha, kun se tulee ulottuvuuteen haasteita, kun tuo lasia väliin. Tämä niinku, on tämmöinen niinku hämmentävä kohde, tämä lapsi täältä museoseinässä. A falling baby. Niin, mitä kyllä. Miksi menee tuommoinen tankopylly? No, en halua lähteä veikkailemaan. Pitää ehkä ottaa museon yhteyttä ja kysyä, että mikä tämä symboliikka on ja mitkä tämä aatteet on. Ja tämä itse asiassa, nyt mä pilaan kaikkien tämmöisen mielikuvan tästä asiasta silleen, että mä lähdin ottaa semmoisia auringonlaskukuvia, niin tämä on itse asiassa mun mielestä sen reissu aika viimeisiä kuvia silleen, että se on kuitenkin ensimmäisen näistä kuvia. Kronologia rikottu. Taiteen eteen tehtävä valintoja. Aha. Mä arvaa, tämä on timer-kuva, että sä vetää sitten fillarilla vaan täysiä kameroihin. Pitää paikkansa. Yes. Koska taiteen eteen pitää vähän niin kuin. Mä en selvästikään osaa käyttää tätä. Ei se ei ole niin helppoa. Tämä oli semmoinen kuva, että tämä oli hetken aikaa, tämä oli hyvä, ja sitten kun mä näin tämän täällä Behance, että mä olin se, että olin tämä nyt ihan vitun hirveä. Ei se oli, siis tämä väri, niin kuin, tästä tuli liian ehkä Matrix taas. Vähän niin kuin se ripsien kiharuskuva. Siellä meidän viimeistä riimissä siellä juna-asemalla oli se. Mm-hmm. Joo, no mulla tulee tästä jotenkin Varsova-reissu mieleen tästä kuvasta. Okay. En mä tiedä, ei se värikorjaus liity siihen mitenkään, ehkä se on toi metallihohto ja muu meininki. Mutta sitten mä kuitenkin niin päädyin tekemään tämmöisen yhden mustavalkoisen version. Se taas näyttää jo eri skedeltä. Oho, se on melkein kesä, kun rättikatot lähtee liikenteeseen. Täällä on tämmöinen sydän. Oho, hyvä yksityiskohta. Oli pakko nostaa se. Pelkkää lovea oli tarjolla. Ja tässä on nyt tämä esimerkki tästä niin samasta risteyksestä. Että sanoit, että kuimat kuvat on tarpeellista laittaa. Niin oliko tässäkin 4 vai 5? 5, kun jos ottaa tämä autokuva huomioon. Niin. Kyllä. Mutta sitten jos ei ota, niin siltikin siinä on pelkästään risteyksestä 4 kuvaa. Niin ja sitten 3 niistä on kaivon kanssa. Niin, joo, mutta tämä on tätä. Sitten tuli tämmöinen kuva noin. Milf-koffeja. Että näitä kahvinpapuja saa taas hakea tuolta olohuoneen lattialta vielä tänä päivänäkin. Jaha. Sä päätit heittää kahvinpavut. Kyllä. Säkkiä päin. Pelattiin tämmöistä korttipeliä. Näyttää aika yksinkertaiselta. Sitten täällä on tämmöistä pitsinypläämistä. Oho. Vanhoja naisia viiksekkäitä ja nypläystouhoja, mikä on se kuumempaa. Paitsi, hei, mitä tekee Bill Gates tuossa kuvassa? En tiedä. No ehkä sillä on läppäri siinä edessä ja se on aika mitä pitsiä nyplää. Ehkä se nyplää koodin kautta pitsi. Joo. Sitten täällä on tämmöinen paskanhanhi. Paskanhi. Sitten tässä mä haluaisin tehdä tämmöisen yksityiskohta. Eli tässä on tämä niin kokoista, tässä on häntä tiukempi. Koko. Kasvaa tuommoista sammalta. Se on hetken aikaa varmaan saanut rauhassa tämä kyseinen kävelytyömerkki. Nyt meillä on juna. Oho. Tästä on teikäläisiä kuja. Tämä on vähän tämmöinen huonossa kunnossa tämä kyltti.
Toi. Koivisto aika onkohan rikos vanhentunut? Toi, jos mä kerron, että tämä kyltti tämän takia vähän huonossa kunnossa, kun mä oon joskus saattanut yrittää varastaa sitä. Hurjan vuohina, niin Joo. On saattanut koittaa lähteä mukaan, mutta ei lähteä. Onko se vie siellä se kyltti, vai siis joku kuvajälkiä irti siitä? On se siellä. Okay. Sitten tässä oli tämmöinen kuvasarja, niin kuin, tässä niin kuin kasvaa kukkasia, ja sitten tässä niin kuin, vähän niin kuin kasvaa tämmöinen tatti. Tämmöinen teollinen kone. Kukka. On se aika kukka, mutta joo, siis silleen ihan hauskaa, että koska kuitenkin kukkakin tarvii vettä kasvaakseen, niin toikin kaivokannen päällä ja siinä on reijät, niin siellä todennäköisesti saattaa olla vettä. Just näin mä sen mietin. Kyllä. Oho, mitä hittoa, nyt aivot meni ihan solmuun näiden 3 kuvan kanssa, koska tuossa tuo tosi himmeä mummota fillarikaan, niin mulla näytti, että se tulee sen tolpan takaa, mikä on sen oikealla puolella oleva kuva. Niin. Ja sitten mun aivot flippas, koska se loppuvartalo ei näkynyt se tolpan takana. Wow. Oh no. Oluita. Mä en edes muista tätä kuvaa. Joo. Tosi tylsä, kun niissä on eri kuvat, mutta se on sama olutta oli kaikki. Aha. Pettymys. What's the fucking point? Niin voi lukea koko sarjakuvasta. Nyt juo. Täällä käytiin kirjaostoksia. Oho. Madness. Indeed. Tää oli ihan hauska. Joo, toi on hauska toi mökki, se on vähän hämmentävän vanha kukkakauppa, kun siellä on tuo taidenäyttely pysyvänä. Toi oli hauska näköinen kuva avaaksi. Amata. Pehan se hyvin toimivuus. Toimivuus. Joo, tästä käy hyvää noin potkukelkat tuossa keskellä ja sitten toi pieni valopallo. Tässä oli myös yksi versio, missä tässä oli potkukelkkailija. Joo. Oli menossa ton suuntaan. Joo, se on nyt tuossa ylittänyt tien. I like it. Jaa, niin onkin, mutta joo, huomannut. Tämä on semmoinen, mitä tätä kujamaa on niin kuin kytännyt hyvin pitkään, kun mä kävelisin. Kun mä ekan kerran näin nämä täällä, niin mä olin silleen, että mitä ihmettä. Ja sitten koittanut löytää semmoista niin kuin hyvää kuvakulmaa, että sen niin kuin saisi taltioitua se. Ja sitten aluksi mä olin vähän silleen, että tämä auton keula oli tässä, että en mä oikein tiedä, mutta sitten jotenkin mä tykästyin tähän auton nokkaan tässä niin muokkausvaiheessa. Mä olin silleen, että no se itse asiassa toi siihen just vähän semmoista, niin kuin, että se ei tavallaan kuulu siihen, mutta sitten se tuo siihen kuvaan kuitenkin vähän jotain. Kyllä, joo. Ihmisen läsnäolon, vaikka ihmistä siinä ei olekaan. Muutenhan siis esimerkiksi just toi yksi ylempi kuva, tuommoinen zombi-apokalypsi-meininki, toi sekä tämä kioskikuva että sitten tuo raatihuonekuva yhtä ristin sielua missään ne tulee fiiliksiä, että onko nämä kuvattu 2020 vuonna, kun kaikki kaivon napaa kotona. Tämä voisi olla kans. Jep. Tämä kertoo Porin keskustasta hyvin paljon tämä kuva. Siinä se on parhaimmillaan. Kato. Tuoreet kananmuni. Tästä tietää, että muna on tullut perseestä. Miten perseen höyhen liittyy toisiinsa vai? En mä tiedä. Siis musta tuntuu, että tässä kaupassa, missä mä käyn, niin kaikki tuotteet maksaa 2,5 euroa. Kirjat oli 2,5. Mä kävin just ostaa sieltä vaatteita, niin ei ne ollut 2,5 euroa. Ne ei ollut 2,5 Ei, okay. Ne oli kalliimpia. Ei ole paljon näkynyt lunta kyllä sunkaan näissä kuvissa. Ei. Jaha, uusi pohjalevy. For the art shit. Oho, toi onkin hauska toi ja toi. Tässä vielä se pohjalevy, toi tämä blurrisuutta tavallaan lisää tähän. Joo, fuck shit, se näyttää fotarihommilta. Mutta sitten tuossa se blendaa hienosti tuossa toisessa sitten taas. Blendaa poikki tuosta, että se ei jos ne ei pysty sanomaan, että siinä on sellaista, jos ei olisi nähnyt aikaisemmin. Jaha, sitten on haluttu hengitellä höyryjä. Ei palannut kauhean hyvin. No, sai jo vähän sillä niin kuin kiireellä ottaa sen kuvan kanssa. kytee. Soitko ne laittaa bensaa siihen? Ei ollut bensaa just saatavilla. Sole siinä. Sole, sen on niin. tasan 84 kuva. Oho.
Sillä pääsee niinku keskiarvoihin. Keskiarvo. No niin, sulla oli joku väliaikashow tässä. Ai nyt on väliaikashow. Nyt oli ensimmäinen kuukausi käyty. Mä voin myös vetää täältä tämän. Mä olin heinäkuussa käymässä maailmalla ja siitä ensin sitten striimissä, mutta sitten mä löysin sieltä tämmöisen tuotteen, mikä on lapsuudesta tuttu. Mä ajattelin, että mä tuon kaikille, kenen lapsuudessa näitä on ollut, niin tuliaisiksi. Ole hyvä. Eli purkka, joka sisältää, mä en nyt itse asiassa en muista, onko siellä tatuointi vai onko siellä tarra, mutta sanotaan, todennäköisesti muistat tämmöisen, tämän mallisen purkan. Muistan, ei tätä kyseistä merkkiä. Ei Malabar ei ole tuttu. Täällä lukee tattooset. Täällä on ehkä tatuointi. Pitäähän me katsoa nyt, minkälainen tatu. No, oi. Näkyyhän tämä tuolla. Hei. Joo, tämä oli Ranskasta, niin saattaa olla tätä brändiä meillä ei ole. Lukeeko tuossa, että iso? Joo. Wow. Että tätä brändiä just ei ole meidän lapsuudessa ollut täällä, mutta vastaavia muotoja ja kokoja. Siinähän se on. Ei se tarkenna siihen paskavehjä. Vehjä paska. Mikä nappula se on? Yksilömpäs. Siinä, yes. We did it. No jännitys tiivistyy, mikä tattoo sieltä tulee. No väliaikaohjelma. Iso karhu vielä olemassa. Ja pikkukarhukin on nykyään. Ei siellä kylläkään mitään liikkeitä juurikaan ole. Mutta kyllä se siellä on. On, ei sitä. Oli siellä semmoinen uusi kyltti tullut. Se iso D, tai se ei enää niin iso. Iso D. Danny on iso. Se on, joku se on. Mä haluan nähdä, minkälainen tatuointi on. Joo. Ei ole hätää. Ei muuta kuin aikaa ihmisillä. Kuollaan kuitenkin. Täällä on tää pääkallo. Fuck me. Oi, kun sitä kun pystyisi vielä niin näyttää tuohon striimiin, niin kyllä näkisi kuin koleo. Lelukauppa oli siellä. Se oli mun mielestä vielä, Muksumassi oli mun mielestä vielä silloin, kun mä... Ei pidä paikkaa, se on Puuvillassa ollut pitkä aika. No, mutta se oli ennen, se oli siinä kävelyköllä. Oli. Oli siis iso karhu alhaalla. Joo, mutta kyllä sen mä muistan. Mutta joo, ei ole siinä pitkä aikaa. No niin, mikä näistä nyt oli se sun... Väliaikaishe. Siinä on jossain E-esimerkki kansio. Siinä näyttäisi olla. Onko tässä, lukeeko tässä E-esimerkki kuva? Joo. Onko sitten se on ehkä tämä ei ole? Se oli nopea tauko. Yes. No niin, täällä on nyt tällainen kuva. Joo, tämä Pete sulle. Okei. Mä en nyt valitettavasti näyttää. Katsotaan, jos mä avaan tämän itselleni tällä isommaksi tän, niin mennä kaikki pilalle. Saa muutkin arvuutella. Okay. Tämä on siis, tämä ei ollut huhtikuun, eli tämä on sitten toukokuun kuvista. Mä tein sellaisen ekaa kertaa sellaisen jutun, että mä en ottanut kaikkia kuvia mun järkkärilläni. Eli toukokuuhun asti kaikki kuvat tuolla Behansessa on ollut mulla järkkärillä otettuja, ja sitten tämä toukokuu tulee nyt merkkaamaan semmoisen käännekohdan, että kaikki ei järkkärillä otettu. Eli kysymys kuuluu, mikä näistä kuvista ei ole järkkärillä otettu? Jaha. Tämä on nyt siinä mielessä vähän epäreilu, että katsojat ei pysty zoomaan tätä näin paljon kuin mä pystyn. Sä pystyt tarkkailemaan paljon lähempää. Mä sanon, että se on tämä kolmas kuva. Eikö tässä ole 4 kuvaa? 4 kuvaa siinä on, joo. Tai itse asiassa tämäkin voisi olla 1 kuva. Että tässä olisi niinku tämmöinen kivilaito. Joo, mutta siinä on 4 kuvaa. Joo. No mä sanon, että se on tämä puuoksa. Puuoksa plus pulu. Missä on pulu? Vähän vasemmalla pitää scrollaa. Ai siellä. Oho. Nyt mentiin tosi paljon vasemmalle. Ja pyristelee. No näköjään tuolla. Okei, se on sun veikkaus. Ja ei pidä paikkaa. Toinen kuva ei otettu järkkärillä. Okei. Mutta mä ajattelin, että se on tuohan niin obvious, että se ei ole, kun se on niin paskalaatuinen olevinaan tuossa tämmöinen blurri homma, mutta on muutenkin tehnyt vähän ton näköistä, että ei silleen poikkea. Se on itse asiassa kopterikuva. Sanotaan, että tämä oli liian terävä, tämä alimmainen kuva. Mm-hmm. Se oli, minkä takia mä jätin tämän pois. Kyllä. Sitten tämä olisi mennyt siihen sun kategoriaan, että semmoinen melkein skarppi ja muuten tämmöinen. Kaiken ylin. Niin. Joo. Ja sitten jäi vaihtoehdoksi nämä. Niin tässä musta tuntui, että kun tämä on niinku vähän niin kuin skarppi täältä, että tässä on vähän niin kuin pelattu ton niinku syväterävyyden kanssa, että sä oot pistänyt fokuksen tänne ja sulla on ollut iso aukko.
Kyllä. Tavallaan, että se ei tuonut siihen järkkärin tavallaan sen niin kuin efektin olisi pystynyt tekemään tähän. Ja sitten kun tämä on niin kuin tasaisesti epäskarppi joka paikasta tämä kuva, niin mä ajattelin, että tämä olisi voinut olla sit niin kuin sen takia se oli se hyvä pohdinta. Ja just toi se ensimmäinen ja kolmas kuva on hyviä tommosia kurvipalloja siinä suhteessa, ne on otettu eri linssillä, millä mä tavallisesti kuvaan, ja sitten se linssi on vähän vielä epäkuntoinen, niin mä en oikein saa sillä fokusoituu kuviin kunnolla, niin sitten se tekee vähän tuollaista hauskaa efektiä siihen soundiin, niin kuin toi ylimmäinen kuva on vähän tuollainen filmihtävä, ei ainoastaan värikorjauksen takia, mutta myös se millaista soundia se linssi tekee. Se oli väliaikashow. Väliaikashow. Kahvit ja pullot on vedetty. Toukokuu. Täältä on nyt nähty ainakin 4 kuvaa jo. On näköjään sama teema. Yksi kuva ensin ja sitten 3 kahvikuvaa. Oh my fucking god. Toivottavasti mä oon lopettanut sen tähän, ettei se on joka kuukaudessa. Tässä on tämä äskeinen kuva. Joo, sieltähän se tuli vastaan. Heti tuli. No nyt on taas niinku sitten on artti. Onko tämä katoraja? Joo, se on itse asiassa se sama kuva kuin seuraava kuva, jos sä klikkaat vaan seuraavaan siitä, mutta se on vähän tuommoinen artistik näkemys tästä upeasta perhos-tarrataideteos seinästä. Vesiraja on vähän alempana kuin normaalisti, sitä mä yritän kertoa näillä kuvilla. Mulla nyt tulee vesirajasta tai muut heti mieleen. Se on yleensä oikealla paikalla. Harvemmin sen sijainti vaihtelee sillä niin kuukauden mukaan. Mä en sano taas mitään. Niin. Sulla on tämmöinen samanlainen ankkuri kuin mulla. Joo. Vaikka eri ankkuri. Sama muuten eri. Joo, nämä on tollasia mun 3D-linssilläni otettuja kuvia. Sen takia niissä on tollainen hassu tuplausjuttu. Siinähän se hetkistä puhuttu lada. Mitenkä uudet kamerat käytössä? Mun kamerani on 2020 vuoden Fujifilmin X-T4, mitä mä käytän. Ja Pete yrittää heti googlaa, että milloin mun Fuji kamera onkaan luotu. Ja hyvin on palvellut tähän mennessä. En kokenut tarvetta vielä tässä syklissä vaihtaa uuteen. Ja ensimmäinen Fuji mulla ikinä, aikaisemmin Canon leirissä. Ja sitten mä sain vähän maistella Fujia tuossa pitkin matkaa, varmaan 10 vuoden aikana. Sitten kun mä lainailin kaverilta yhteen valokuvauskeikkaan, niin mä totesin, että joo, this is the way to go. Hyvä soundi, dikkaan siitä, mitä Fuji tekee soundillisesti. Ehkä sanoisin, että toi mun Fuji XH2 on tullut vuonna 2022. Mä en osaa sanoa varmaan, mahdollisesti. Ainakin nämä kaikki arvostelut on vuodelta 2022. Joo, no ei varmaan arvostellut ainakaan vuotta aikaisemmin. Eikä tuskin vuodet myöhemmin. Niin. Mutta joo, molemmat ollaan nykyään tuolla Fuji-leirissä. Ja... Säkin taisi tullut Canonilta. Pitääkö paikkansa? Joo. Mutta sulla oli aikaisempi Fuji jo ennen tätä kameraa. Joo, mulla oli yksi Fuji oli siinä välissä. Niin sä ostit itse asiassa vähän ennen kuin mä ostin tuon oman, niin sä olit kerinyt ostaa sitä edellistä sukupolvea sen. Joo, se XT30. Joo. Mutta se oli aika kiinnostavaa, että päädyttiin molemmat Fujiin, kun se ei ollut tämmöinen mitenkään ei, ja se ei ehkä muutenkaan ei yhdessä suunniteltu, eikä se muutenkaan tässä lähipiirissä ei ole kauhean paljon. Mä tiedän yhden henkilön, joka meidän lisäksi on käyttänyt. Mm-hmm. Et tosi paljon kaikki käyttää nykyään Sonya. Et tuntuu, että Canonista Sonyin kaikki siirtynyt. Mutta se on ehkä just ton videopuoliasian takia. Jep. Joo, ja mä itse kanssa pohdin just, että Fujin ja Sonyn väliä just se, kun tarvii tehdä videoa ja tarvii tehdä kuvaa, niin toi X-T4 oli hyvä kompromissi, se tekee hyvää videoa ja hyvää kuvaa, mutta sitten taas, että kuvasoundista mä tykkään niin paljon enemmän Fujin soundista, mitä Sonylla. Totta kai kaikki pystyy ruuvaamaan ihan mihin vaan, mutta se lähtösoundi on se mitä sitten itse fiilistelee, ja sitten välillä sille ei tarvitse tehdä mitään, just sen takia, se miellyttää. Ja sitten mun vanhasta Fujista, kyllä mä vieläkin sanon, että mä tykkäsin enemmän, että siinä oli niitä rullia paljon enemmän. Mutta sitten toi uusi kamera, niin se on vaan niin paljon muuten ehkä parempi. Mutta se toinen oli enemmän semmoinen. Joo, kyllä pakko myöntää, siis kun tuossa XT-sarjassa on
monta rullaa siellä päin, niin se on kyllä kiva ja nopea ja simppeli niin kuin käyttää. Se on ehdottoman niin kuin positiivinen itsellekin, mutta todennäköisesti sit tulevaisuudessa ei tule niin paljon rullia, koska tuo XT-sarja ei välttämättä palvele mua enää tulevaisuudessa, ellei tapahdu ihmeitä. Tuo oli hauska kuva itse asiassa, nyt tässä on isona ja palattiin siihen, niin se, että mä luulin jo pitkään, kun mä tein tämän kuvan ja kun sain sen valmiiksi, että tämä palo puhki, tämä kukkana täällä oikealla, tai no 3 kukkaa, mutta sitten kun mä zoomailin, että okei, se on niin siellä rangein sisällä, että siellä näkyy nuo säikeetkin, vielä violetit säikeet siellä kukassa, että kyllä se aika hyvin säilyi, kun tuossa oli tosi vahva vaihtelu valojen varjon kanssa tässä kannolla. 07 Canoni. Osaa sanoa 07 Canonista, että mikä Canoni on tullut. Mutta eipä noissa silti, olkoon se vaikka ihan ensimmäisiä digijärkkäreitä tai tämän vuoden, kaikilla niillä saa tehtyä paljon juttuja. Joo, ei se. Että sitten se on vaan enää sitten tekijästä ja hinkkaamisesta kiinni. Mutta tässä tapauksessa nyt takaisin kuviin, niin tämä, että voiko yhdestä paikasta ottaa enempää kuvia, niin tässä mä puolustan omaa sarjaani, kun on tämä polkupyöräilijät ja metsä ja lumi. Erokas. niin, tässä mun mielestä yhdellä kuvalla mä en olisi voinut kertoa tätä samaa storia. Ja tämä oli mun mielestä hauska myös, että viime kuussa mä en kuvannut yhtään lumikuvaa, ja sitten vielä tässä toukokuussa löytyi niin lunta reippaasti metsän laidassa. Ai onko tämä periaatteessa samasta kohtaa? Käytännössä joo. Ei ihan täysin tasan tarkkaan, mutta kyllä tuosta risusta huomaa, että se on, ja mä en jaksanut hinkat niitä täysin linjaansa, koska se ei ollut. Mutta tämä toimii myös hauskasti tälleen tuon 3 kuvasarjana, niin. Joo. Kyllä, joo, siitä voisi saada tommoisen vähän niin kuin se voisi olla periaatteessa tämmöinen panoramakuva. Kyllä, joo, se ei, varmaan nuo fillarityypit tekee siitä vielä lisää sitä, että se tuntuu jatkuvalta, vaikka se on käytännössä sama freimi uudestaan. Sitten mulla on ollut tapana aina välillä ottaa kuva, just tämä kuva uudestaan, ja se, miksi mä toukokuussa otin nyt tämän kuvan taas uudestaan, niin on, mutta nyt tällä kertaa vähän eri läpällä, nyt tällä kertaa mä näytän, mitä on takana tuon peilin kautta, mutta se, mitä mä oikeasti näytän tässä edessä, on ollut sellainen, aikaisemmista kuvista näkee, siinä on ollut sähköpylväs, joka on nyt sitten poistettu, ja nyt tämä sama kuva on taas uusi kuva, kun se maisema on muuttunut. Tämä on historian taltiointia. Mulla on täällä heinäkuusta, niin tuolta kohtaa, missä hiiri liikkuu, niin mulla on tuolta kohtaa kuva, missä on kuvan vasemmasta perunakuva. Joo, tuolla niin peura aika hyvin vilisee. Ei ole ihme, jos törmäilee sellaiseen. Kissakuva. Sitten on kissakuva. Isä Katrinat Pose. Ja sitten on muita sellaisia kuvia. Tämä oli varmaan tällainen, että siltä rengas mennyt puhki tuosta pikkupaatista, niin se piti vetää. Tämä on aika heavy taidetta, tämä kyseinen freimi. Siinä rupesin just miettimään, että nämä on varmaan jotain sellaisia kuvia, että mä en ole nähnyt. No niin, hyvä. Uusia yllättäviä kuvia. Joo, tuossa on sen verran vedetty kropaten ineen, mutta siitä tuli mun mielestä hauska tuollainen maalauksellinen taideteos jopa. Niin. Vaikka se on niinku plurri, mutta silti sä näet noin siiven noin niinku, joo, mä en tiedä, siiven piikit on ehkä väärä sana, mutta höyhenen reunat. Joo, ja sitten oli hauska näkyä, että sulla on turpa auki, kun mä olin todennäköisesti vähän liian lähellä jotain sellaista pesää, minkä lähelle ei olisi tarvinnut mennä. No ikävä, kun ne tulee kiukkusesta päällä. Ei kannata mennä liian lähelle vääriä pesiä. Onko teillä ollut jotain aikarajoitteita, että jos lähtee ulos kuvia ottaa, niin sieltä pitäisi tulla takaisin johonkin tuntiin tai jotain? No ei oikeastaan, jos ei ole joku meno silleen. Niin, ellei just ole kellon kanssa silleen, että jonkun muun kyydillä liikenteessä. Mutta ei, enemmänkin silleen, esimerkiksi just nämä lintukuvat, missä nyt tällä hetkellä ollaan, tuo oli semmoinen työkeikka, minkä mä olin tekemässä tuolla saaristossa, ja sitten mulla oli siellä totta kai kamera sen takia, että mä kuvasin sillä, niin sitten mä otin siitä myös sit niinku off-timina muutama räpsyn sieltä täältä, että ollut enemmänkin just niin, että sinne minne luonnostaan on mennyt tämän vuoden aikana, sitten on vaan kantanut kameraa mukana enemmän kuin aikaisempina vuosina, ja sitten ottanut sieltä just vähän talteen, mä puhun päiväkirjasta, koska nämä kuvat on just sieltä, missä mä oon liikkunut, niin sieltä sitten taltioituja. Joo, että mä oon niinku itse just huomannut, että nyt kun tosi paljon tuossa keskusta-alueella pyörinyt, niin jotenkin tuntuu, että sieltä on niinku nähnyt jo kaiken. Kyllä. Ja sitten on ollut vähän semmoinen, että niinku tuntuu, että ei oikein saanut mitään aikaiseksi.
Niin nyt me oltiin siellä sun nurkilla, tuolla Reposaaressa, niin yhtäkkiä niin kuin... doksaus. Niin kuin näistä kuvista sitä ei vielä nähnyt. Niin yhtäkkiä niin kuin oli koko ajan, että hei, tosta saa kuvan, tosta saa otettua kuvan. Tavallaan niin kuin, että se aukesi se, niin kuin, mikä oli jumittanut se, että ei ole saanut mitään aikaiseksi. Niin yhtäkkiä sä näit, kun sä olit täysin uudessa ympäristössä, niin yhtäkkiä kaikki, että hei, tosta pois. Ja nyt tähän mulla on heinäkuussa, niin on tosi paljon sieltä kuvia. Ei niitä niin kuin mitään sillain kymmenittäin ole, mutta... Niin kuin... mutta toi on hyvä vinkki siis siihen, että koska se ympäristö, missä asuu ja kulkee paljon, niin se lakkaa näyttämästä miltään. Mutta sitten aina kun sä menet johonkin uuteen paikkaan tai semmoiseen, missä harvoin käyt, niin sä näet, varsinkin jos sä kuvaat, sä näet valokuvina, että onpas hieno juttu. Mä joskus opettelin sitä itselleni uudestaan tuolla Reposaaressa, missä mä asun, että miten mä näkisin ne samat seinät niin kuin uudella tavalla, että se vaatii kyllä aivojen nyrjäyttämistä, mutta kyllä siinäkin pystyy onnistumaan näkemään kotikulmat sitten vielä uudestaan, mutta se onko niihin nyt tottunut, niin se on vaan kaikki sitä samaa. Mä olin kysymässä tästä. Mä en tajunnut tätä heti, sitä kolmannen kuvan kohdalla mä rupesin kyseenalaistamaan tätä. Hei. Tässä on nyt joku juttu. Joo, mä kekkasin tuossa just ennen kuin alkoi puhkeamaan kukkaan, alkoi tulla jo silmoja puihin, niin kuin tuosta ekasta näkee, että mä haluankin ottaa, kun nyt on mahdollisuus kuvata ennen ja jälkeen saman kuukauden sisällä, kun tuossa toukokuussa tulee vihreys niin nopea, niin tässä on nyt semmoinen 3 vai 4 kohdan sarja siitä, että sama paikka, suurin piirtein sama freimaus ja sitten siinä on vaan, mitä siinä on pari viikkoa välissä tai jotain vastaavaa, 3 viikkoa maksimissaan. Niin hieman se luonto näyttää erilaiselta, sen unohtaa joka ikinen kerta, kun ne lehdet tulee, että miltä se syksy ja kevät näyttää. Nyt kun katsoo tätä risumaisemaa, niin tuo näyttää, että ei ole todellista. Tämä on tosi hankala tämä niin kuin valokuvauksessa, kun pystyy tosi helposti tekemään kuvasta tämän näköisen. Niin tavallaan niin kuin silleen, että onko tämä sen näköinen, mitä silmä näkee, vai onko tämä sen näköinen, mitä sä oot halunnut, että se kuva näyttää. Joo, niin. totta kai, ja siis onko tuo vihreys niin vihreä kuin se oli, että kyllä totta kai tässä moodi tehdään aina, kun tehdään valokuvaa, mutta sitten pelkästään se niin lehtien puute. Kyllä. Niin tuo on semmoinen kontrasti siihen. Niin. Ja viimeisessäkin, että sä näet tuosta oikeapuolimmaisesti niin yhtä pitkälle kuin tuosta vasemmanpuoleisesta. Ei, ja sitten tämä niin tanko tässä kyltissä niin uppoutuu taas jo niin puolessa välissä. Kyllä. Että kyllä maailma näyttää niin erilaiselta. Ja 1 kuukauden siellä toukokuu on siitä hauskaa, että siinä pystyy just tämmöisiin isoihin muutoksiin. Koirat ei saa kävellä tuota tietä. Me ei saa. Ei saa, kyllä se on koirilta kielletty. Se on sääli. Siitä alkaa pururata. Ehkä ajateltu, että ei ole kiva, jos se lenkkeilee, että se liukastelee kakassa. Sen takia ne koirat ei saa mennä, kun se on pururata, että ne purekkena. Pudum. Boom. Wow, mä en tajunnut, tuo oli niin korkea lentosta, että toihan se varmaan se oikea syy on. Mä oonkin miettinyt, kun se juoksee, että miksi jengi tulee nilkkoihin kiinni. Mutta se on pururata. Joo, kiitos. Hauskaa, että sä oot tässä kohta jo 788. Sä oot täältä vähän keulinut. Tää on enemmän, mitä mulla on tällä hetkellä. Ei päästä tartuta siihen, eikä paljon olisi helpottanut. Mä olin heinäkuussa tuolla Euroopassa, niin ja sieltä tuli aika paljon kuvia. Mä olen nyt jossain, niin kuin, olisiko 777 mun viimeisin kuvanumero. Se oli sun toukokuu. Se oli sellaista. Joo, ja nämä 3 vikaa kuvaa on taas se Scheitelinssi. Sen takia niissä on vähän tommoinen utunen meininki kaikissa. Tämä voisi taas mennä semmoinen alivalotettu filmikuvasta läpi. Joo, se on mun mielestä hauska just Fujin ja ton kyseisen linssin yhteistyöllä tekee herkästi tollaista filmimäistä shittiä, mutta se ei kestä kyllä yhtään. Sitten kato niin kontrastista jotain, se menee tosi äkkiä puhki. Se on kiinnostava yhdistelmä. Jos me tällainen vielä nopeasti kelataan, nyt kun siinä on tullut uusia ihmisiä chattiin, hei vaan hei kaikille. Niin jos joku haluaa nyt tarttua johonkin kuvaan, niin tästä tänään tämmöinen scrollaus taas läpi. Scrollemall. Näetkö sä, että tuossa kuvassa oli koira? Joo, ja tässä alhaalla kissa. Jep, aika lähellä, vähän mustavalkoinen toi koira, mutta mä tykkään enemmän kissoista, niin kuin näkyy. Täällä kysyy, että meinaako nämä olla pro-kuvaajia? Meinaako se? Pitää raaputtaa niskaa, kun tulee vähän tämmöinen epävarma. Tämä oli ne kysymys, että meinaako nämä, ne ei vielä ole, mutta meinaako ne joskus on? No en mä tiedä, mitä mä meinaan joskus olla, mutta siis
varmaan kysymys on, että miten sitten katsotaan, mikä on pro-kuva. Ja jos tekee vaikka valokuvausta sille ammatiksi, että siitä saa palkkaa, niin jonkun mielestä se voisi olla niin ammattikuvaa. Siis jos niin pidetään se raja siinä, että jos sä pystyt sillä täysin elättämään itse, niin sitten se on niin pro. Okei, no sitten tämä ei meinaa olla pro-kuvaa. Ei kumpikaan meistä. Joo, ei. Mulle muutenkin valokuvaus on ollut enemmän harrastus. Mä oon harrastus kuin työ. Tietoisesti on töitten puolesta, en ole ottanut edes valokuvaustöitä sen takia, että se ei tapa sitä juttua. Joo, ja mä itse henkilökohtaisesti sitten taas, mä teen valokuvaa työksi, mutta mä en ole koskaan mainostanut sitä, joten... Joo, olen mäkin siis tehnyt, mutta et niin koittanut välttää just näin. Ja just tämä projekti on myös sitä itseään, että mulla on jäänyt valokuvaaminen lähivuosina niin vähälle, ja sitten mulla oli se uusi kamera roikkumassa siellä jossain kaapin nurkassa, niin sitten mä päätin, että nyt mä haluan vähän ottaa siitä harrastuksesta uudelleen kiinni, ja tämä on kyllä hyvin tehnyt tehtävänsä siinä suhteessa. On ollut hauska ottaa taas kuvia pitkästä aikaa. Sitten toukokuu alkaa kahvilla. Joo, sulla oli ensimmäinen kuva, mulla oli vasta 3 seuraavaa. Sulla oli kuvat 2 vai 4. Mutta myös vettä on tärkeää, jos juo kahvia, niin muistaa myös vettä, koska kahvia kuivattaa ja vie magneesiumia. Mä voin kertoa semmoisen salaisuuden tästä kuvasta. Se on väärinpäin. Kyllä. Mä luulin, että sä olit liimannut pullon kattoon. Ja tämä talon katto täältä takana on väärinpäin. Kuvan sitten tehdä huomioon. Pitäisiköhän niillä ajatuksen lukea, mitä tässä lukee, eikä vaan se. Mutta se on ihan mielenkiintoista kuunnella, kun enemmän kuvamasta tehneet ottaa huomioon asiat A, kun ei normikuvaaja ota huomioon YMS. Niin siis se on varmaan se, että mekin ollaan molemmat kouluttautuneita valokuvaajia, eikä itse oppineita valokuvaajia, niin se siellä, ja kumpikin tie on ihan yhtä hyvä, mutta se mitä mä tarkoitan tällä on se, että kun me ollaan koulutettuja, niin meillä on opetettu niin paljon enemmän valokuvan niin kuin historiaa ja tekemistä ja niin kuin just sitä taidetta siellä taustalla ja kaikki vaiheet, kaikki mitä ottaa huomioon ihan joka kohdassa, ja jos itse oppii, niin ne tulee hitaammin sitä kautta, niin sitä kautta ei välttämättä niin helposti pysty näkemään asioita niin laaja-alaisesti, mitä tolleen, kun sulla on hakattu päähän tietoa määrä X ensin. Täällä lukee, että normikuvan lähinnä ottaa huomioon, että ei ole peukalolle linssi edessä. Niin mulla tuolla, sen lisäksi, että me ollaan käyty valokuvakoulutus, ja meillä on myös tämä videoalan koulutus. Kyllä. Niin asia, mikä siellä opin hyvin nopeasti on, että ole vittu hiljaa. Niin tavallaan. No se toinen, mikä se oppii, että varmistaa, että onko rekki päällä. No se, tai se, että mielellä ei sammut sitä rekkisinkkoa, että se pitäisi laittaa päälle. jep. Joo, mutta siis se on kaikki on tekemisestä ja totta kai näkemyksestä ja suhteesta taiteeseen ja niin monesta liikkuvasta asiasta kiinni. Mutta just toi peukalo kuvan edessä, niin sitten taas se on joskus myös tarkoituksellista. Nyt taas kerran tulevaisuuteen heinäkuussa mun tarkoitukseni oli tehdä semmoista paskaa pokkariestetiikkaa, mutta sen nähdään tulevaisuudessa, mitä se tarkoittaa niin mun kohdallani. Et joskus se on myös sitä taidetta itsessään, että se peukalo on siellä kuvassa, ja sitten se itse asiassa tukee sitä tarinankerrontaa kivammin kuin joku tosi ultra clean kuva. No tämäkin menee aika päiväkirjaan kyllä tämä sun homma, että tämä kahvikeitto on tämmöistä aika inhorealistista niin keittiön kuvaamista. Mutta tämä ei ole mun keittiö. Mutta silti. Joo, on. Sitä siis ei. Tällainen muumiasti. Joo. Tässä on niinku sellaista arkirealismiseksiä. Mutta sitten päästään tämmöiseen keikkataltiointiin. Ja nyt päästään taas siihen kysymykseen, että voiko niitä kuvia olla liikaa? Määrittele liikaa. Ensin mä ajattelin, että mä aloitan 2 tämmöisellä, niin mikä ei tavallaan välttämättä liity silleen, vähän tämmöisiä yksityiskohtia. Nyt on vähän valoja, sitten tällainen koira, tuolla nyt vähän näkyy. Vähän tiisaa vaan niin taidekuvaa. Sitten päästään tähän, niin kuin, että kuinka monta kuvaa on tarpeeksi monta kuvaa. En osaa lainkaan sanoa. Mä palaan sekunnin päästä. Palaa sekunnin. Mä ajattelin, että mennäänkö sä hissillä sillä alas. Noin. Voidaan katsoa tällä chatin kanssa, että jos chatti näkee sillä jotain jännittävää. Voin katsoa, että täällä oli joku, ne loppu jo, eli se on tuo kuva muistaakseni. Niin tää oli mun mielestä ihan hauska efekti. Tässä ei mistään ei taida näkyä sitä niin kuin tilannetta, mutta itse asiassa tuossa voi ehkä näkyä. Niin tässä
sivulla on semmoinen ikkuna täällä, niin täältä tuli itse asiassa ihan hauskoja tämmöisiä pikkuefektejä, kun kävi sen niin kuin ikkunan ulkopuolelta kuvaamassa, niin sai vähän tommosen eroa noihin muihin kuviin. Että tuollakin vähän näkyy Rauman kuuluisat palmut näkyy tuolla pihalla ton heijastuksen kautta tuolla taustoissa. Mitä ei sitten olisi muuten näissä niinku kuvissa ei olisi sillain näkynyt. Nyt oli kyllä taas semmoista niinku aika tällaista metahuumoria täällä, mutta mitä se liittyy Facebookiin? En mä tiedä. Mutta siis näytin tässä. No sä oot edelleen näissä kuvissa, näitä aika paljon siis. Niin menin täältä niinku ikkunan läpi kuvaa, niin täällä näkyy niinku pihalla olevia palmuja. Ja joku vielä tuolla miettii, että missä ulkomailla sä oot käynyt kuvaamassa palmuja. Kyllä, Rauma ulkomaa. Se on kyllä aika ulkomaata jo täältä katsottuna. Täällä on ihmiset ihan fiiliksistä. No, onko se Eino Grön, mikä siinä on kädet pystyssä? Voi olla. Oi. Kuvaamista. Tämä itse asiassa on mielenkiintoista. Miksi tämä tyyppi kuvaa ihan jotain muuta kuin no, mä itse keikkaa? Periaatteessa ehkä tiedän vastauksen, mutta jätetään se. Mutta ei kuulu mulle. Oho, onko tuo kakkakikkari vai kärpänen tosiaan tuolla? Mä luulen, että se on kivi. Soraa. Mutta tämä oli kuva, minkä kanssa piti vähän painia. Siis silleen niin kuin... Sä printtasit sen paperille ja sitten sä veit sen matolle. Tämä oli taas silleen, että kun tämähän on nyt aika nopea tilanne, kun pyörä vaan tulee ja sitä ajaa ohi. Tätä ei niin kuin ihan hirveän paljon, ei ole kropattu, eli tavallaan se on aika niin kuin tuossa keskikompiksessa jo valmiina se ukko. Mutta sitten mä kävin vähän semmoista itse-kamppailua, että olisinko mä halunnut, että se ukkeli on skarppi, kun tämä etuala oli tässä. Niin vähän niin kuin se oli, sitten oli nyt, että voin elää tämän asian kanssa. Et mä nyt huutaa, että hei, ota uudestaan. Mutta se, mikä tässä kuvassa on kivaa, on toi, kun tämä etuala on skarppi, ja silmähän menee totta kai noihin kahteen kakkakikkareiseen, mitkä tässä on. Eli tuolla vasemmalla on ensimmäinen, mutta sitten sieltä, jos sen silmä löytää ensin, niin sitten tullaan tämän oikealle. Ja sitten sen jälkeen tuo linja, joka menee kohti polkupyörän takarengasta, vie silmän polkupyöräilijään. Et näin kun se on rakennettuna, että meillä on etuala skarppi, niin itse asiassa tämä tekee lisää lukuaikaa tähän kuvaan. Siis tämähän oli just, että näinhän mä tämä ajattelin. Just näin. Jep. Mennään äkkiä pois ennen kuin joku kiinnittää. Mä en tiedä, mistä johtuu. Onko se mun kuvakäsittely? Ei, kyllä se on, kaikki näkee ton, kun aurinko tekee sillan. Se on se sun that walks on water. Vai onko se toi kamera? Mutta se on niinku, jotenkin tekee tosi rumaa veden pinnasta. Niinku se, että se ei niinku näytä silleen hyvältä. Okei, kiinnostava väite. Koska mä en tiedä, tämä ei nyt ole mun mielestä kauhean kivan näköistä mustaa raitaa tai tällaista. No, mutta tässä nyt on varjo tapauksessa. Mutta mä oon niinku huomannut, että mulla on aina tosi paljon tämmöisiä henkilökohtaisia ongelmia, kun mä kuvaan tuolla mun kameralla vettä. Okei, no se tarvituu käymään saaressa mennä vesikierrokselle pelkästään, niin katsotaan, mitä sieltä tulee. Kiinnostavaa. Mutta tästä mä jotenkin tykkäsin. Tässä on niinku luontokohtaa metallin. Joo, ja sitten tuossa on hauska tuolla vähän tuollainen niinku, habitus tuolla ketjulla ja pultilla, että se olisi niinku joku ukkeli katsoo tuonne kuvan oikeaan suuntaan. Joo. Toki se on vaan mun mielikuvitukseni. Nyt on kiinnostava Bogeh tuolla vasemmalla. Joo, sitten kun sieltä tulee hetken päästä sellainen kenkäkuva, niin siitä mulla on sitten semmoinen löysin uusia tapoja tehdä asioita. Oho, nyt on kova tyyppi. Pistä nyt rintakarvat prameesti. Tämä oli semmoinen... Sä katsoi vielä ujosti kameraa, kävikö sä asettelemaan tämä tyypi? En. Niin mä pääsin oikeasti tosi lähelle ja tämä niin ei liikkunut mihinkään. Mutta zoomasi se silmään. Kyllä, hän todella katsoo, että nyt ollaan niin lähellä. Ja siis se antoi mun kuvat tosi kauan. Täällä on vähän tämmöinen derpe-ilme tässä. No nyt sä enää nähnyt sua.
Minne se katosi? Jos joku vitti antaa banni sieltä bottimainoksella, niin olisi tosi kiva. Nyt se hukkasi sut ja tuijottaa. Joo, mutta siis se tosi pitkään se niinku oli, ja mä olin, niinku, se päästi tosi lähelle. Kävi kielari. Kävi. Mutta sitten kun mä lopetin sen kuvaamisen, niin se koitti lentää mun päälle. se ihan niinku oli sellainen, niin, mutta sitten se koitti vähän kuitenkin kostaa, että mitä sä kuvasit mua. No sielu lähti monen kertaan. Mutta okei, jos tänne olisi yhdellä kuvalla kertonut tämän koko lokkitilanteen, niin mikä näistä olisi ollut se kuva, jos pitäisi niinku vippaa. Joo, tässä on homma kyllä hanskassa. Tuo eka on mun lemppari näistä kyllä. Se on kyllä. Se olisi sitten vahva kakkonen. Ja vahva kakkonen on ykkönen. Niin, että se ei tykännyt, että mä lopetin sen kuvaamisen, niin sen takia se hyökkäsi. Niin se voi olla myös niin päin. Sitten tämä autoilee varmaan katsoi vähän pitkään, kun mä tein semmoisia Matrix-tyyppisiä väistöliikkeitä, kun se linti, kun... Oho, siinä Matrixissa lähti mun tukka. Olkoon niin. Joo, sitten löytyy semmoisia poijui. Juu, ei ole vielä baatit tullut. Tästä oli vähän tämmöistä sillankaidet etualalla. Saadaan vähän syvyyttä rakennettua. Ja vähän tuommoista peeping tom estetiikkaa. Sama risteys. Vähän enemmän jumissa toi valotus. Oliko vielä sama kelloaika? No en tiedä kelloajasta, mutta kuukausi on eri. Kuukausi on eri? Niin kuin se edellisessä oli... Joo, oli taas se sama risteys. Mikä kansi se oli? Sano nyt. Just se manhole cover. Niin. Viemärin kanssa. Mä oon niin Andy McCoy, että mä en osaa suomea enää. Tää on kyllä hauska. Ja tässä on niin nyt taas esimerkki, mistä näissä on puhuttu näissä striimeissä, tästä horisontisuoruudesta. Niin, kun tämä ylämäki menee näin. Kyllä. Ylämäki on pino, mutta sitten koitti kuitenkin ottaa ehkä tätä linjaa suoraksi, mutta sitten kuitenkin, kun tämä maa meni täällä näin, ja se niin kuin yhtään semmoista suoraa linjaa. Siinä lähti hiukset. Mietitkö me tekoäly, että sä vetäisit yhden suoran linjan ja suoristaisi kaikki linjat? Se on toki tulevaisuudessa mahdollinen, sen tarvitsee vaan vähän opiskella. Jos se pääsee metadataan kiinni, niin sittenhän sit ottaa linssitiedot sieltä ja saa sieltä, että mikä se vääristymä taso sitten mihinkin suuntaan. Sitten mentiin taas niinku sporttaamaan. Oho, mitä siinä oli kuukausi välissä vai? Kuukausi oli välissä. Mutta kato, tähän mä tein tämmöisen aurinkopallon. Ja se tulee kato läpi. Kyllä. Millaisen kerkeistä ottaa, että se tuli sieltä niinku, sarjatulella, että sait sieltä se on vielä verkossa siis helposti, läpi. Helposti. Ei se ollut koottis. Sitten oli ensimmäinen mun julkaisema vahinkokuva. Näitähän sulla oli aikaisemmin. Joo, siellä. kyllä. Mulla on tuo aikaisemmissa striimeissä. No, niin, tämä oli mun tämmöinen vahinko-otos. Joo, joskus ne on tosi hauskaa. Tässäkin vahinkokuvassa, niin tässä on silti komppis kuosissa ja hyvä meininki. Niin. Ja sitten niin yksinkertaisuudessa tämä on valokuvataidetta jo. Noistahan voisi tehdä ihan oma sarjansa kaikki vahinkolaukaukset. Meikäläisen feissi voisi olla vaikka siinä kannessa. Mitä? Ei mitään. Oh. Ei mitään. Aika fallinen on tää sun, no ei, tää ei helpota asiaa yhtään. Tää sun kahvihetki. Joo, kyllä. Anteeksi. Kuva kerronta. Miten se nyt sitten? Nyt päästiin. Sulla on ollut kevättä rinnassa selkeästi. Joo. Tässä on tämmöisiä muotoja. On. Mutta selkeästi on niin marraskuusta pitkä aika jo. No, mutta aika söpät noin pinkit kuulokkeet. Mä jotenkin näen, että sä rokkaat niitä kanssa jossain pihalla. Todellakin. Myyt sitä mixtapea Porin torilla. Porin torilla 10 mixtape. Näillä pinkeillä kuulokkeilla miksattu. Niin se on. No bad. Siinä on ollut nopea pyöräilijäpariskunta. Tai auto. Tämä oli hauska. Näyttää vähän niin kuin sähköjohdolta tavallaan. Joo, näyttää myös vähän anamorfiselta kuvaamiselta, mutta siinä on joku tärähdys. Siis liike. Joo, semmoinen niin semmoinen ihan kunnon iso liike tehty. Joo, mutta sulla on ollut vaan niin pitkä valtuusaika. Joo. Tämä itse asiassa on jopa jalustalta tehty se liike, että sen takia se on niin kuin... Sen takia se on itse asiassa niin. Hauska toi kuu. Menee tuon ihan oikeaan ylänurkkaan. Siinäkin tulee tämmöinen viiva. Joo. Coolio. Ja sitten täällä on sama, mutta tehty se liike, niin kuin, liike toisinpäin. Joo.
Sitten on kuukuvi. What the fuck, man? Onko ne oikeat tähtiä? No, kun mä en tiedä. Joko ne on tähtiä tai ne on paskaa kennolla. Mä epäilen, että se on paskaa kennolla, mutta noin. Koska mä kävin tätä samaa pohdintaa, kun mä avasin nämä kuvat. Ei zoomattu enää. Okay. Koska sitten kun sääti sitä mustan tasoa, niin sitten ne hävisi. No, niin mutta se nyt ei suoranaisesti ole yllättävää. Mutta kyllä mä väittäisin, että se on paskaa kennoa. Voidaan silti kertoa, että ne on tähtiä. Mutta ne on tähtiä, koska ne näyttää vähän tähdet. No, sama. Hopeinen kuu, ne on samalta kerralta varmaan. Joo. Kumpi vastaa todellisuutta paremmin, toi hopea vai kultainen toi väri? Tai sun silmän pitäisi melkein todellisuutta käydä katsomassa, että kumpi se alun perin oli. Mä luulen, että niillä valkotasapainoasetuksilla, mitkä mä olin, niitä keltainen on varmaan niin kuin lähempänä totuutta, mutta ehkä se silmämääräisesti sit se olisi kuitenkin toi. Niin mutta tähän niin kuin imastu sisälle tosi paljon. Niin kuin kropattu. Joo, ei sulla tuollaista linssiä, plus että kyllähän tuosta näkee sitten tuolla lähelle mennessä, että siinä on menty. Sitten jatketaan näillä pyöreillä linjoilla. Joo, taas on munakuvassa. Munakuva. Sulla on tuo kana seurannut täältä jostain sieltä, nyt sä oot saanut leikattua se paloiksi, se oli siellä, en muista edes kuukautta. Sitten täällä on tämä sulta saatu seinäkoriste. Oi, hyvä, tullut käyttöön. Voin sanoa, että en edes muistanut kyseistä lautasta enää, mutta se on upea. Joo. Siinä oli hiukan verran tiukas se liima, mikä meillä oli laitettu seinäkoukku siihen. Sitä sai hetken aika rapsuttaa, että se lähti pois sieltä. Mutta siitä tuli käyttölautasen. Joo, siis senähän se on kaiken paras. Se on 79 vuoden niin kuin sun syntymävuosi, niin se on ihan täydellinen. Itse asiassa mun isovelinen syntymävuosi on 79. Miksi mä annoin sen sulle? No, eipä siinä. Wow, tää on niin future, mikä on niin se, mitä me eletään just tällä hetkellä. Tämä on mun mielestä hyvin hämmentävä tämä kuva. Wow. Tässä on niin hieno tämä muotokieli ja miten silmä menee sitten totta kai ton ihmiseen, koska ihmistä kaikki katsoo. Kun sillä ei ole housuja. No, mutta se nyt on ihan perus. Mutta sitten se, että sit tuo melkein Vans-logo tuo sen sitten tuohon keltaiseen ja sitten vasta huomaa, että ei hell, siinä on portaat siinä keltaisessa. Okei, ainut asia, mitä mä näen, että sininen menee tämän pyllyyn, mutta ihmiset näkee asioita eri tavalla. Se on ihan luku. Sä näet nämä portaat tässä ja mä näen, että menee tämän pyllyyn. Mä näen, että tulee sieltä pyllystä. Tämä on niin se exit tai not exit ajatus sitten varmaan, että kumpi onkaan lähempää sydäntä. Mutta joo, mä menin oikeasti niinku kuvaamaan tätä sinistä juttua ja sitten tämä vaan niinku tuli siitä. Sitten tämä pyöräilee ja sujahti. Niin. Ja sitten sä mietit editissä, että jos se olisi ollut vähän paremmin fokuksessa, niin tämä olisi ollut kiva tämä kuva. Tämä oli niinku tämä ihminen, joka on meillä molemmilla opettanut valokuvausta. Joo. Niin Joo, meitä ei opettanut tekoäly. Ei. Vielä siinä kohtaa. Se on joskus sanoi semmoisen lauseen, mikä jäi kummittelemaan mun päähäni, että valokuvaajan hyvä ystävä on tuuri. Ja se on tämän projektin aikana tullut kyllä niinku monta kertaa todistettua. Joo, siis eihän valokuvaaminen ole mitään muuta kuin odottamista niin pohjimmiltaan. Ja sitten se laukaisimen painamista, kun koska tuntuu, että eihän mä ollut niinku ihmistä miettinyt tuohon kuvaan yhtään, kun sitten se vaan niinku tuli siihen just sillä hetkellä. Kun niin itse asiassa tässä projektissa, tämä on ollut silleen mullakin dokumentaarista, että en mä ole tehnyt vielä yhtään, muistaakseni ainakaan yhtään semmoista rakennettua kuvaa. No voi olla, että mä oon väärässä, mutta mun mielestä en ole rakentanut kuvaa. Sä oot tehnyt jotain noita rakennettuja. Esimerkiksi tämä. Joo, ja sitten sulla oli kenkiä ja kahvia ja mitä, mutta muistaakseni mun on ollut dokumentaarisen, ja just sit sen takia, että koska se on ollut mulla niin helppoa, niin mä oon pitäytynyt siinä, mutta samaan aikaan mä oon miettinyt, pitäisikö tehdä jotain rakennettuakin, rikkoisi vähän sitä linjaa, mutta taas tulevaisuuteen heinäkuussa mä rikoin linjaa joka tapauksessa tekemällä dokumentaarista eri tavalla. Nyt tää kun sä oot kuvannut oman kotisi sisällä asioita, niin sit tuntuu, että se niinku kaikki pöytäpinnat on jo käytetty ja sit sun pitää ruveta niinku luovaksi ihmiseksi. Niin mikä on paras idea? Mene kauppaan ja ostaa 2 kappaletta semmosia rullia, jos pyöritetään susia. What the fuck? Mä luulin, että tää on sun verho. Joo, ei. Sä et käyttänyt sun verhoa. No en itse asiassa ajatellut asiaa, mutta nyt sä voit pyörittää susiakin. Kyllä. Miksi tämä ystävä on näin vihaisen näköinen? Kato, sillä vaihtuu naama kesken kaiken. Niin tossa on
ei ihan niin viha. Anteeksi, meneekö se kulmakarvat ton liinan päälle? No totta kai. Wow, silloin on melkein yhtä isot kulmakarvat kuin meikäläisellä. Arvostettava hauiski on melkein vastaava kuin meikäläisellä. Oho, siinä on vähän tämmöistä lightning bolt meininkiä. Kyllä, ja se mulla oli semmoinen sininen pallo, minkä mä toivon niin lähellä sitä linssiä. Että se on niinku tavallaan, se ei edes ole mikään semmoinen niinku, tavallaan efektijuttu, vaan se on niinku. Vaan se on freimissä jo valmiina, että sitä ei ole lisätty sen jälkeen. Siellä on ollut chatissa kiukkunen vakuutusmyyjä. Millaisia kiukkuvakuutuksia? Nyt kaikki rekkarikilvet on nyt näkyvillä. Siitä sitten vaan tutkimaan, kuka omistaa minkäkin. Oi, kevään kukoistus löytää jo Petrinkin toukokuun. Ja sitten päästiin rakkaus kahviin edelleen niin jatkuu. Sitten päästiin vielä uudestaan hyödyntämään näitä niinku susijuttuja. Susiympyröitä. Mm-hmm. Oho, kahvista alkaa, kahvi se päättyy, joo. Vähän jäätiin alle. 65, 9 kokonaissaldo ja 76, joo. No ei kovasti. Ei. Mutta tätä olisi voinut ehkä vähän inkata tätä kuvaa vielä lisää. Että tämä nyt oli vähän semmoinen nopea ohikävelyräpsäys, mutta noin. Mutta ehkä tästä olisi saanut semmoinen pienellä ajatuksella, niin olisi voinut vielä saada paremman kuvan. Ei välttämättä, mutta olisi voinut saada. No, ainakin erilaisen kuvan, mutta tuossa on hauskaa just tämä, että kun nämä pyöreät pöydät kulkee tuossa linjassa, mutta sitten siellä on tuo pyöreä liikennemerkki myös. Ja molemmin puolin freimiin, niin se tekee tuommoisen hauskan kolmion noihin pyöreiden objektien yhteiseloon. Toukokuun kuvat oli siinä. Pitäisikö meidän pitää pieni kahvinkeittotauko? Ja mä en tiedä, missä meillä on taukonappula. Näetkö sä sieltä niin ne teksteistä? Taukonappula. Hip, hip, hip. Hop, hop, hop. Siinä. Yksi alaspäin. Siinä. No niin. Painaa tästä hissinapista. Semmoinen tauko. Se oli semmoinen tauko. Meillä on yksi kesäkuu hukas. Täällä on 1 kesäkuu vaan. Huhti. Tauko. Tuo on sun kesä, eli mun kesäkuu puuttu. Onko sä ottanut yhtään kuvaa kesäkuussa? Sen sit. Huomasitko, että mä ohitin tämän mun tauko-ohjelmani täällä kahvin keittämisellä? Se oli muuten ehkä parempi tauko-ohjelma kuin meikäläisen arvuuttelut. Mulla oli pitkään tässä kesäkuussa, itse asiassa kesäkuun viimeiseen päivään asti kello 23.45 asti pelkästään tuo ensimmäinen kuva. Joo, niin oli. Mä luulin, että kun sä niissä kuvissa menit jo niin paljon edelle, että sä pidät niinku lomaa, että sä laitat yhden kuvan. Kesälomaa pidät. Ei vaan, mulla sitten kesä meni, kun kesä on crazy, niin siinä sitten mä sain rutattua ne kaikki. Tein ne sitten siinä viimeisenä päivänä, sain varttiin ennen kuin kesäkuun loppuun lykättyä Behance, ja se oli voitto itsessään, vaikka mitään säännöstöä sillä ei ole, että pitää laittaa milloinkin kuvia, mutta olen pitänyt itselläni sitä, että saman kuukauden aikana laittaisi sen kuukauden kuvat, niin sitten ei jäisi painamaan tulevaisuuteen. Joo, mutta tämmöisellä X-Pan kuvalla on ollut kiva aloittaa. Hei, 5 ensimmäistä kuvaa eikä kahvikuppi. Kyllä se kahvi sieltä tulee. Mutta ei ollut vielä 5 ensimmäisestä kuvassa. Italialassa ja Ranskalassa. Niin tämä oli jotenkin hauska. Tosi kesäinen meininki. Mä olin ihan vaan ohikulkumatkalla. Mun ei ollut tarkoitus tähän kuukauteen ottaa mitään muita kuvia kuin maailmalta, kun mä olin tekemässä. Ja tietoinen siitä, että olin tekemässä Euro roadtrippiä. Niin mä ajattelin, että kesäkuu tulee olemaan pelkästään niitä. Mutta sitten tää oli sellainen freimi, mitä mä en voinut ohittaa. Mä itse asiassa kävelin ohi tästä. Ja sitten mä palasin, fuck, kyllä mun on pakko ottaa 1 kuva Suomesta vielä kesäkuuhun. Ja tää on se kuva. Se oli semmoinen. Se oli sellainen. Tästä mä en tiedä, onko horisontti niinku suora vai ei. Tää on kanssa niitä mindfuck-asioita. Mutta tää oli mun matkani alku Turusta Saksaan. Suomen Turusta. Lautalla, kun menin, niin
siellä tuollaisen auringonlaskun kohtasin. Täällä on penkkivinos. Se on niin sanottu vinhopenkki. No, se ei ollut jäähypenkki. Gymbro tietää. Ja sitten siinä pulukuvassa on mun mielestä hauskaa se, että kun tuo yksi pulu tuossa vasemmalla alhaalla, se on tuommoinen lintujen pelätys, linnun pelätin muoviharakka, mikä ikinä, niin se ei ole paljon pelotellut noita puluja, vaan se chillaa niiden kanssa tuolla maassa. Siellä olisi vielä puuttu, että siellä olisi joku pulu, olisi koettanut lisääntyä. No siinä oli reikä siinä haaroseudulla, että oikein tiedä mitä siellä on yritetty ja mitä sitä on tehty. Ja tässä päästään just tähän, missä puhuit tuolla hetki sitten, että se auton nokka, että sä et ollut ihan varma siitä, että onko se hyvä siinä kuvassa, kun siellä on niin kivat ne killuttimet, niin tässä on tämä sama meininki. Mulla on myös ruutuja, mistä autoa ja ihmistä tuolla ei ole, mutta sitten mä totesin, että itse asiassa on kivampi näin, että tässä on jotain muuta kuin pelkästään tämä upea arkkitehtuurillinen tapahtuma tässä kuvassa. On jännä, miten tämä, niinku, koska tämä seinähän taitaa olla niinku ihan suora, mutta että tämä niinku ympyrän muotoinen parveke, niin se tuo niinku tähän koko seinään tämmöisen jännän niinku fiiliksen. Joo, pikku mindfucking. Ja just täällä, mä en tiedä, mulla oli jotenkin puras tällä reissulla semmoinen kärpäne, että niinku sellainen... Tsetse-kärpäne. Se, ja sitten sellainen kärpäne, että tällainen jonkunnäköinen epäkohtaisuus ja suttuisuus on niinku se juttu, mitä lähdetään tekemään. Tässä mä en tiedä, kuinka monen silmät menee ton tätiin, mikä lukee kirjaa tuon parvekkeella, mutta se oli... Täytyy sanoa, että en huomannut ennen kuin sanoit. niin sinne ei, tämä on silleen epäonnistunut valokuva, että silmät ei vie sinne, mutta se oli niinku se kesäfiilis, mikä mulla oli tässä. Mä katsoin vaan tätä komeat urosta tässä. No se on, ja kun se komea uros katsoo tuon etu alas, niin se silmä ei oikein vie mihinkään sieltä sitten enää. Se lukee mainosta kyltin toisella puolella. Se on tulevaisuudessa jo. Mutta just tämä on niinku sitä epäkohtaisuutta, että meillä on tuommoinen vanha hulppea rakennus, ja sitten mä peitän sitä tuommoisella liikennemerkillä, niin tämä oli semmoista tematiikkaa, mitä mä kuljetin mukana, niin siellä jostain, en tiedä mistä kipinästä syntyi se, että tehdään sellaista katukuvaa, mikä ei ole niin puhdasta. Esimerkiksi tämmöinen puolikas tai linja-auton pyöräilijän perä, ja sitten toi patsas, mikä tuo keskellä on tuo suihkulähde, niin se koko ukkeli siinä on tuon tolpan takana. Niin tämä voisi joku lukea, että tämä on ihan täysin paska kuva, ja se on myös totta, mutta tässä tapauksessa se on tarkoituksellista ja tekee tämän kuvan just juuri sillä. Tämä se operaatio vetää, niin se on joka viikko kuvaa sellaiset 20 kuvaa. No, mitä me laskettiin, että 3 kuvaa päivässä? Olisiko se ollut jotain sellaista, johonkin 84 kuvaa kuukaudessa pitäisi, niin, niin se on aikalaiset se 1000 vuodessa. Hauska tämä freimaus tässä. Joo, framing in a framing in a framing, ja tässäkin on niinku, mun mielestä hauskaa se, kun tässä on niin tämmöinen vehreä niittyhomma, ja silmä menee totta kai tuonne henkilöön, joka puhuu puhelimesta täällä kukkakedolla, niin sitten sen jälkeen vasta tajuu, että ei hitto, että tämähän on jostain kaupungista, että siellä menee tuommoinen raitiovaunu taustalla, ja tuolla jotain ihmisiä vasemmalla ja linja-autopysäkin tynkää. Ja... Se hämäys olisi paljon isompi, jos se ei näkisi näitä ensimmäistä, näkisi vaan tämän kuvan. Niin, jos lähtisi siitä, kyllä, niin. Joo, totta kai. Mutta nyt kun sä oot nähnyt tavallaan tämän, niin sit sä katot sitä heti eri tavalla, ja sitä bongaat sen paljon nopeammin. Kyllä. Ja tässä sama, mutta eri suunta, siellä se sama niin, tämä on nyt se sama, minkä mä tein, että otin kuvan tästä, mutta sitten mä käännyin toisenpäin, niin se on toisen. Joo, no mä kävelin niin taas ehkä puoli korttelia, koska se ihminen istui tuolla vielä syvyyksissä. Kenkä. Pohja. 2 ja kenkä. Aha, siinä oli kenkä myös. Joo, tää oli jotenkin kutsuva. En osaa yhtään sanoa, mikä tämä UFO-homma on täällä oikeassa laidassa. Jos joku tietää, niin saa ilmiantaa. Italiassa oli jossain määrin just tommosia keltaisia tolppia, missä oli tommoinen kolmio frisbee-homman päällä. Mä en lähtenyt niin pitkälle, että mä olisin ottanut ymmärrykseen, että mikähän on. On virallinen sienien myyntipaikka. Se voi hyvin olla. Se kertoisi, miksi nuo kengät oli siellä läheisyydessä ja juomapullo. X-Haust. Tämä on semmoinen, että mä leikkasin niin 4 näiden
näitten mukaan. Joo. Niin sitten tää oli semmoinen levyn kansikuva. Toni Halmeen Exit Only biisi. Vaikka. Saattaa olla, että on silti sisäänottoaukko, että se on sitten eri. Eli se on niin kuin in only. Se ei oikein toimi. Tulee jossain kohtaa ahdasta. Se oli hyvä, niin. Hyvä tarinallisen. Oli. Ja tämä pusikkokuva on mun mielestä hauska siitä, että siellä on tuo metalliaita taustalla, minkä siellä kuitenkin sitä näyttelee sen verran omaa osaansa, että sen siellä pystyy bongaamaan. Ensiksi se saattaa näyttää pikkukuvassa vähän luontokuvalta. Ystävä työssä. Maija Mehiläinen. Mm-hmm. Chatissa sanottiin kyllä, että se on ampiainen, mutta voidaan sopia, että se on Maija Mehiläinen. Jos se on ampiainen, minkä nimi on Maija Mehiläinen. Jos se on miespuolinen, niin se on Faija Mehiläinen. Totta. Hän voisi olla myös mies, minkä nimi on Maija. Mehiläinen. Totta kai voi. Tai taisteluhelikopteri. Mehiläinen. Mutta se on hassu nimi. Mä en tiedä, miksi mä niinku sammutan näitä kuvia, kun mä voisin panna täältä niinku sivulta. Niin varmaan kun sä pelaat koko ajan sen ajatuksen kanssa, että katsoinko pikkuruutuna vai isoina ruutuina. Se on myös yksi Maija Mehiläinen. No se oli kyllä kieltämättä. Mennään äkkiä pois sieltä. Sä oot änkenyt joka kuva. No se on kyllä kumma, että kyllä. No Maijat on just tollaset. Löytyy tuolta kuvastosta useammasta kohtaa. Joo, tää on vähän tällaista niin kuin ihmisen läsnäolon ja poissaolon tanssia, tämä niin kuin kerronta, missä ollaan. Tämä oli kiinnostava tollainen, miksi tämä nyt sanoo, siis kaivon kansi. En tiedä, mikä tuo panda siellä pohjalla oli, mutta se oli niin kiinnostavaa, että se oli tallennettava. Siis näähän on niin kuin linssin lähellä. Joo, se on Ritilä. Jännä, Ritilä, miten se niin kuin näkyy ikään kuin läpi tavallaan. Niin. Joo, kyllä. Joo, se on tämmöinen ritelikkö. Oho, se ei varmaan ollut Suomea. Ritilä maassa, josta vesi pääsee valumaan. Sitten sä oot tämmöisiä puuveistauksia tehnyt. Joo, tää oli joku paikallinen puupää. Se oli sitten kuvattava ympäristössään ja itsessään. Tadaa. En itse veistellyt sitä. Mitä siellä lukee? Andrea Gandini. On varmaan ehkä tekijä tai sitten tämä kyseinen henkilö, joka siinä komeilee. Tai ehkä se olisi molemmat, että se toinen olisi tekijä ja toinen olisi teos. Joo. No niin, chatti, minkä oli ensimmäinen asia, mitä te näitte tässä kuvassa? Koira. No ei, saa olla ihan rehellinenkin. Sen puhun naaman takana. Joo, mä... Joo, se ei ole silti ihme, jos katse vie johonkin muualle, koska siinä on enemmän valoa ja sitten siinä on ihmisen katseen suunta siihen suuntaan, niin se voi olla, että se kulkee siellä sun täällä se katse siinä edellisessä kuvassa. Sama paikka, tuossa on ne portaat itse asiassa tuossa etuvasemmalla, mistä edellinen kuva oli otettu. Nyt mun on melkein pakko palata tähän, kun täällä nyt puhutaan. Katon, että siellä takana on toinen. Ne, onko nämä niin ne silmät, mitä tässä... Niin kuin... Zoomaan nyt siinä, mitä siellä on. No, ihan lyhtypylväs. Joo, siellä on parit lamput ja siellä on jotain muuta mielenkiintoista. Mutta voi olla, että siellä takana on myös toinen, mikä ei välity vaan mun verkkokalvoille. Onneksi mä oon ottanut huomioon, että chatti tallentuu tuohon videolle, että ei sillä niin kuin... Tämä voisi olla hyvin verran hämmentävää. No, vahinkolaukaus. Tämä ei ehkä ollut vahinkolaukaus, mutta tässä mä mietin, että poltaanko mä taivaan puhki vai jätänkö mä sen väreihin ja päädyin siihen, että mä poltin sen puhkia. Sitten en mä tiedä, oliko mä se julkaisun jälkeen enää samaa mieltä, mutta sellainen se nyt on. Tämä kertoo niin kuin paljon tarinaa, tämä kuva. Sen ilmäkin kertoo just sitä tarinaa. Se on nähnyt liikaa asioita. Tämä punapäinen on nähnyt siitä vierestä liikaa asioita. Kuitenkin oli kavereita siinä keskenään.
Sitten oli jotain kyrkkaa. Hän meni katsomaan meripauhaa taustalla. Tulee ihan maahan asti vettä. Ai se sataa vettä? Joo. No se on kiva. Sehän on kiva. No, chatti, mihin meni katse ensimmäisenä? Napa. Jep, koska nänneissä on skarppi, niin napaahan se katse menee. Ei taisi oikeasti olla silmissä skarppi, mutta kyllä se skarppi-alue oli vielä siellä rinnassa myös. Sitten oli totta kai sen perään feed pick ja sen perään rujo todellisuus. Siellä feedpickien takana on aina tommonen niin kuin joku kaiken takana roskis. Roskaläjä. Tämä on tämmöinen kantaa ottava kuva. Täällä on tämä pisan kalteva torni. Joo, se on hauska, että sä hyppäisit yli, koska mun pisakalteva torni lempari, no toki on hauska, että mies tuijottaa ton aitaa, mutta siis tää pisakalteva tornikuva on mun mielestä vitsikkäämpi. Mutta tällä jälkikäteen niin sanoisi tietysti voinut laittaa suoraan sen kuvan, niin se olisi varmaan ollut ihan ok. Tässä on tämmöinen niin jatkuma tästä tornista. Niin joo, se on vähän. Joo, tuo pullo vie sen niin siihen oikeaan linjaan. Nyt itse asiassa, kun sanoit, niin pitää paikkansa. Joo, mutta se oli hiven sillä hämmentävää. Ja sai just hyvin kuva kerrottua vankilameininkiä sieltä, kun olympialaisia rakennettiin. Että siellä on aika paljon aidattuja alueita ja rojua siellä täällä. Ei ihan niin puhdas Pariisin keskusta, mitä se olisi voinut olla kaiken tuommoisen metallihässäkän. Niin, ajatuskatkos. Joo, mä tulin katsoa tätä tukkaa. Joo, tää oli yksi lempparikuvia. Mun kuvia tästä kuukaudesta. Tää hetki ei kestänyt kovinkaan kauaa. Ja näin henkilön pysähtyneen tähän ja sain napattua siitä kuvan, koska se oli mun mielestä tosi upea just tämän kraanan kanssa siinä yhdessä tukkansa kanssa ja linjassa. Tämä on hienosti rajattu tämä niin crime here-teksti. Kysytään chatissa, että miksi siellä pisan kaltavassa tornissa oli Audin renkaat? Varmaan kun markkinointitempaus. Niin. Mutta mietin, että sitä voi työntää. Joku voisi myös kysyä, että miksi tuossa aidassa on banaani ja nutella ja miksi toi penkki on aidattu pois. Mutta mieti, kuin helppoa sitä pisan kaltavaa torniin, kun on työntääkö sinne on Audin renkaat. Ehkä just sen takia. Joku täällä on tämmöinen nutella ja jutellaan tyyppinen. Joo, siis Cinderellahan on niinku Cinderella ja Nutellaa. Mä oon nyt yrittänyt katsoa tää kuva tässä, mutta tässä on ollut pikkusen kaikki niinku muuttui. Joo. Koska tää on semmoinen niinku, mikä rupeaa puhuttelemaan mua nämä niinku metrotunnelit. Joo. Melko tylsiä metrotunneleita oli Pariisissa, pakko myöntää. Ei ollut silleen supervalokuvauksellisia. Sä saat Maksoni jaikkeli. Eli... Joo, siinä on legenda kuvassa tuossa etuoikealla siis. Niitä pulu. Jep. Ja sitten tuo Jacksoni totta kai myös takana. Tää oli mielenkiintoista, mutta siellä oli tämmöisiä patioja siellä jengi myös toki nukkui siellä kadulla siellä täällä, että varmaan joku lahjoittanut tuohon autojen väliin tuolla se pienen patio. Onko sinulla käsitystäkään tuosta käsikuvasta? Vitsi, mä kompastuin siihen. Siinä meni sekin vitsi. Ei ole. Hyvä. Ei mullakaan. Mä ajattelin, että onko tässä niinku yritetty semmoista, mikä se on se taidekuva, missä koskee ne sormet. On, siitä vaan puuttuu kaikki muut sormet. Mutta sä et voinut niinku oman käden laittaa tätä. Ainoa, että toi oli varmaan mutta se on vaan perspektiivistä muutaman kiinni. metrin korkeammalla kuin meikäläinen. Niin. Se olisi ollut vaan perspektiivistä kiinni. Taas täällä on tämä sama ihminen tämä kuva. Jep. Tällä kertaa tuplapäisenä. Nukkuuko tuolla joku? Eikö se ole roskakas? Eikö se? Mä toivon, että siinä ei nuku ketään, kun se on joku tämmöinen jätessäkin. Tai itse asiassa näyttää pressulta. Niin, tahtoi itsekin, että olisit vaan hypännyt. Totta. Pakko palata. Eihän se ole koe, että hyppää vaan. Niin. Se on just näin. Tuplahyppy on keksitty jo aikoja sitten.
Ei ole kovin tyytyväisen näköinen tämä ystävä, kun se on kanssa aidattu ja köytetty. Shiny balls. Tää on taas jo Amsterdamia. Ihan mukavasti tulee nuo kulmaideat about sormien napsattamalla mieleen. Mitkä kulmaideat? No niin, kiinnostavaa. Niin, mistä kulmista me puhutaan? Ja jos kulmista ihan vaan kuvakulmina, niin sitten sit hämmentää vielä lisää. Mut joo, siis... Tai sitten nämä meidän juttujen kulmat. Kaikki on vaan työn tulosta. Harjaamisen lopputulos. Aamuilloin kun harjaa, niin sitä sitten harjaantuu siinä samalla. Siis vaikka tuossa käsikuvassa. Niin nähdä tällainen kuva ja sitten taltioida se. Niin, se on just sitä se valokuvaaminen. Se on asioiden näkemistä ja kokemista ja sen tallentamista. Ja joskus sitä tekee enemmän tietoisesti, joskus vähemmän just sitä, että lähtee miettimään sitä, että miten ihmiset yleisesti katsoo asiaa ja miten sit voisi näyttää siitä jotain muuta. Ja sitten kun ei ajattele lainkaan vaan kuvaa, niin sitten se on vaan sitä selkärangasta tulevaa tarinankerrontaa, mitä se sitten on. Mutta joo, patsaita harvemmin näyttää esimerkiksi just noin. Joo, kyllä niistä niinku yleensä koko patsas näytetään. Joo, se on silleen useimmiten myös edullisempaa sille itse patsaallekin, että saadaan vähän käsitystä, että mistä on kyse. Mutta tässä oli kyse sitten taas valokuvataiteesta, niin se patsas oli vaan omana taiteenaan osa tätä uudempaa taideteosta. Siellä on aika tuommoinen fiftarihenkinen siis, jädepaikka. Joo, se yhdistää vähän tämmöistä fiftari ja sitten siinä on vähän tämmöistä Barbie-estetiikkaa niin pinkin värimaailman kanssa. Niin. Joo, se oli hyvin kiinnostava kohde. Siellä oli myös ihmisiä. Ja onko tämä vielä samasta paikkaa? On. Okay. On. Siellä oli myös ihmisiä tuon pöydissä, niin mä sain napattua tuon laajan kuvan niin, että siellä ei nähnyt. Mä en kokenut, että mä haluan tästä paikasta nyt sellaista, missä on ihmistä, ettei vie huomiota sieltä paikalta ja siltä estetiikalta, mikä sen itsessä. Nyt joku voisi kirjoittaa chattiin huutomerkki Thor, koska meillä on Thorta. Tai joku voisi kertoa yhden Thor-vitsin siellä chatissa. Kovassa tuulessa pitää varoa, ettei joudu tornadon keskipisteeseen. Kiitos. Hyvä. Tänään kuitenkin torstai. Totta. Dogio, kännykkä ja naama. Ja käsi. Ja käsi. Koira on silleen, että näytä mullekin, mitä siellä TikTokissa on. No, ehkä sä ottanut musta bootiekuvaa. Anteeksi, Belfie. Ei se ole Belfie, jos sen ottaa joku muu tyhmä koira. Amsterdamissa ollaan edelleen. Fillaroitsija täytti edelleen? Missä kohtaa me mentiin Amsterdamiin? Tässä kohtaa, missä alkaa tämä nämä värikkäät kuvat. Värikylläisyys. Kyllä. Okei, sä luit tämä Rauman kanali. Rauman kanaliltahan se näytti, mutta siis aluksi puhuit vain Italiasta ja Ranskasta, niin tämä Amsterdami vähän yllätti. Se tuli kurvipallona. Joo, sieltä tuli tultua myös takaisin sieltä maailmalta. Ne tuli ajettua Ranskasta, sitten Belgian kautta Hollantiin, ja sitten tämä on nyt sitten sitä itseään. Kaveretta kesken Hollola. Joo, Euroopan Hollola. Ja tässä on myös tuota samaa, mitä mä teen tuolla Italiassa ja Ranskassa, eli on joko työkoneita tai muuta vastaavaa siellä niin vanhojen rakennusten edessä. Se oli kantava teema. Plus tässä on tämä pyöräilijä, mikä aikaisemmin streameissä ollaan käyty läpi, että se polkupyörä tekee valokuvan. Ollaankohan koirakin jossain kohtaa sanottu. Erilaisia torsoja, osalla pää paikallaan ja osalla ei. Täällä herrasmiehellä pää vielä paikallaan. Kiss. Ja Lekat tuli tutustumaan kameraan. Jos menet seuraavaan kuvaan tästä, niin tästä seuraavasta mä oon enemmän ylpeä. It's beautiful. Mulla oli se yksi koiran naamakuva, mikä oli tämmöinen aika samanlainen, epäskarppi ja tosi lähellä. Kyllä. Aina samat kuvat molemmilla. Kyllä, hän oli hyvinkin kiinnostunut kujakatti. Kamerasta kiinnostunut. Sitten ollaan taas kahvilassa.
Tällä kertaa ei kahvikupin kuvaa tainnut olla. Kuinka monta ihmistä on kuvassa? 4. Taitaa olla, ellei tuolla joku tuon mummon takana vielä. Mutta ehkä toi oikealla oleva ihminen näkyy sieltä vähän Joo, se on se. framilla. Se oli se huomiopiste siellä. Kyllä. Ja siksi arvon katselija, koska siellä on enemmän valoa kuin kuvan vasemmassa laidassa, niin se vetää silmät ensimmäiseksi sinne. Ja ihmiset katsovat mielellään ihmisiä, niin ihmiset kuvasta löytyvät nopeasti. Siellä on kaikennäköisiä vesilaitteita samaan aikaan menossa. Joo, mä nyt vähän tässä niinku ihmettelen ehkä. Siis nyt taas hankala niinku sanoa, että voi olla ehkä näyttöpäätteestä kiinni, mutta mä en tiedä, onko sitä vähän tumma tämä kuva? Tämä on aika tumma, ja mä en tiedä se tarkoituksella aika tummaksi. Okay. Siinä on tämä, kuitenkin se aikalaisen oikea valotus löytyy tuolta kuvan oikeasta laidasta, missä on tuo seinä. Että siellä niin on se keskiharmaa löytyy varmasti sieltä, mutta se teki tämmöisen pienen mystisyyden tähän veteen ja loiton linjan tuohon keskelle noille veneille, niin että se huomio pysyy noissa veneissä eikä muualla, mutta se on tarkoituksen vähän alle. Sitten mä kävin heittelemään jonkun noppia jossain kirjakaupassa. Mikä nopan sanoista ottaisi, jos 1 pitäisi ottaa? Ehkä tämä D10 tästä. No niin. Hyvä, että se on valokuva, että sitä ei voi vaan ottaa. Sanos Petri, mitä siinä on? No, Kokiksen kuplat. Oho, aika villi veikkaus. Ne on suklaa päällystettyjä manteleita, niin se on tämmöinen hopeakiilto. Jotain sokerista siis oli. Oli. Varmasti kuplivaa, kun niitä tarpeeksi lappaa suuhunsa. Valvontakamera, kuva. Onko tämä rikki tämä näyttö? Kyllä se taitaa vähän on rikki. Tai sitten se on vaan ominaisuus. Siellä on joku ollut vähemmän tyytyväinen, kun se on joutunut valvontakameraan. Niin, nähnyt itsensä. Heittänyt kengästä. Nyt on niin kuin... Kyllä. Miksi täällä on tämmöinen valkoinen naama? Mä oon samaa mieltä, että nyt on, ja sen takia mä taltioin. Tämä oli jotenkin todella upea mannekiini tuollaisessa vaatekaupassa. Hivenen häiritsevän näköinen yksilö. Taiteilijan oma kuva. Tämmöinen lonkkalaukaus. Jep. Perus lonkkashotti. Nyt on nyt on niin kuin ääripäät. Äsken oli vähän alle ja nyt on vähän yli. Nyt on vähän yli ja siitä tuli täydellinen ylityskuva. Mutta nyt siitä tuli just tämmöinen taivaskuva. Kyllä. Twin Peaks murhaaja. Tämä ainakin. No, joka ikinä, jota näissä kuvissa on esiintynyt. Ja siinähän se loppupulu. Rupeaa olemaan tonni sun lähellä. Ja tämä on vasta niin kuin kesäkuu. Joo. Puoliväli on tässä kohtaa. Ei nyt sitä on projektin puoliväli. Ollaan vähän yli. Totta, me ei alkanutkaan tammikuusta. Mm-hmm. Meinasin mokat, mutta onneksi 3/3 tehty tässä kohtaa. Päästään mun kesäkuun kuviin. Eikä alkanut kahvilla. Ei alkanut. Mutta ruokatuotteita yhtä kaikki. Oliko sullakin tuo eka kuva kuukauden viimeiseen päivään asti ja sitten vasta loput? Ei ollut, kyllä mä näitä pudotteli mun mielestä. Tässä on muuten tämä sama sushi-alusta. Kyllä, sushi-alusta on edelleen. Ei ole mennyt rahat hukkaan niin sanotusti. Ei, kyllä on käytetty niin viimeiseen asti. Näyttää hyvinkin maalauksellisilta nuo kukat jostain syystä. Täällä on palannut sauna tausta. Ehkä just sen takia. Se oli tekstuurissa joku sellainen juttu, että se näytti vähän öljyväriltä. Voisi sanoa, että sieltä se kevät puskee, mutta nyt on jo kesä, joten se on ehkä kesä, mikä puskee. Täällä on uimahalli. Sä oot tällä kertaa toiselta puolelta uimahallia kuvannut, kun viimeksi oli Pinkki Pantheri tuolla perspuolella. Nämä oli semmoisia, kävin... Mitä on niinku suomen kielellä on etaplointikuvat? Siis kyllähän sen nyt tietää, mutta ootas nyt kun mä kerron sulle. Eli ne esitellään joku paikka, että jos esimerkiksi kuvattaisiin elokuvaa uimahallin sisällä, niin sitten se on niin etaplointikuva, olisi vaikka tämä kuva tästä hallin pihalta, että katsoja tietää, että ollaan uimahallissa. Kyllä, sen jälkeen mennään vasta sisälle. Joo, etaplointikuva, sillä kerrotaan, missä ollaan, mikä suomenkielinen sanoinen mielestänsä päähän. Mutta nyt kuitenkin selitettiin tämä. Kyllä. Niin nämä kuvat syntyi silleen, että mä olin kuvaamassa
videolle just tällaisia niin kuin kuvia eri Porin paikoista. Ja sitten mä palasin ottaa ne samat... Voisi esittelykuva? Voisi olla esittelykuva. Niin palasin tavallaan ottaa ne samat kuvat sitten vielä niin kuin kameralla myöhemmin samana päivänä. Eli sä kävit kuvaan ne eri videokameralla, eli et tehnyt sun järkkärillä videota? En, koska mä oon jotenkin yksinkertainen ihminen ja mun on tosi vaikea, vaikka mä pystyisin samalla kameralla tekemään sen videon, kyllä, niin jotenkin se niinku, vaikka se niinku moodin vaihtaminen on, kun se on se yhden rulla, kyllä. Mutta jotenkin tosi hankala saa niinku aivot sit sen niinku valokuvausmoodiin, tai sitten että sä hyppisit niitä edestakas. Tämä tunnistan niinku se henkinen moodista toiseen meneminen, että on siis niinku valokuvauksesta videokuvaukseen tai sitten valokuvauksesta kameran eteen tai jotain, niin se vaatii aina aivoista tietynlaisen flipin, kun sä hyppäät niinku duunista toiseen, vaikka sen voisi ajatella, että ota nyt tästä valokuva ja ota tästä videokuva. Ja mä tiedän ihmisiä, joka pystyy tekemään sen, että se vaan vaihtaa sen. Kyllä sen itseltäkin niinku onnistuu, mutta se vaatii, silti joka kerta mulle tulee semmoinen, että pitää uudelleen kalibroida, että mitä ollaan tekemässä. Niin oli paljon helpompi lähteä niinku pois ja tulla takaisin ja tehdä se asia uudestaan. Joo. Joo, siinä tarvii vaihtaa vähän vaihdetta. Ajattelu toimii vähän eri tavalla, vaikka ollaan kuvan kanssa tekemisissä. Tunnistan kyllä tämän. Mä pyörätelin. Aika pyörätelin. Tämä on semmoinen kuva, mitä ehkä haluaisin tehdä uudestaan. Tämä on niinku, koska tämä talo on itsessään vähän omituisen muotoinen. Joo. Tämä niinku, tässä on tämmöinen harjakatto, mutta sitten se, niinku, se on tosi, se ei ole semmoinen peruskuutio. Mutta mä olisin halunnut tästä laajemman, mutta tässä oli semmoinen rekka-auto tässä. Niin mä rajasin sen takia sen näin tiukalle tämän kuvan. Mä en halunnut sitä rekkaa, mikä oli parkissa tässä. Niin mä ehkä haluaisin tästä semmoisen laajakuvemman. Sun pitää mennä sen uudestaan, toivotaan, että sitä ei ole purettu. Ei sitä purettu ole, koska se on mun mielestä ihan toimiva liiketila. Toivotaan silti, että sitä ei ole purettu. Paikallinen kahvila nimeltään. Paikallinen kahvila. Tää on jotain kesäiltaa. Tää on varmaan aika myöhääkin itse asiassa. Kesäkuusta kuitenkin kyse. Tämä jäi mulle vähän epäselväksi, että mikä kenen tämä... karvoitus siellä on. Ja mikä tämä karvoitus oli? Se on kuin töyhtöhyppä. Mutta minkä takana se on, niin ensimmäinen kysymys. Niin tossa kohtaa jossain. Aha. Ehkä se on joku kesätyötekijä, mikä oli jäänyt sinne nukkumaan. Joku sä oot myynyt nämä kuvat lokalelle. En oo. No sit sä laitoit sun kesäkärryparkkiin. Tässä on tää mun. Tässäkin oli jotain. Olisikohan... Ei, tätä ei kyllä näytä, että taisi kauheasti tekoilla. Täältä mä oon varmaan poistanut. Joo, tässä oli aita tässä taustalla. Aita. Semmoinen metalliputkesta tehty aita. Mä oon sen poistanut. Mm-hmm. Onko tässä dumpattu, eli dempattu, eli poistettu vihreitä? Joo. Ja täällä on mun mielestä rakennettu tämä alue uudestaan. Oh my fucking god. Tässä oli kans jotain, niin kuin, olisiko tässä joku auton keula tai joku muu ollut tässä? Nyt on Photoshop laulanut ihan huolella. Lassotin sen ja painoin generative filliä. No sieltä tuli Dr. Phil naama aika. Onko sinne Peten auto? On. Mulla on punainen lada omassa pihassa ja Petellä on tämmönen. Tulee ensi kuun kuvissa sitten. Sitten tulee. Mutta se oli kyllä tänään jo näkyy sun kuvissa. Joo, nokka näkyy siellä hiven. 2 mummoa meni torille, molemmat mahtu. Niin ne sanoi. No niin, kohta päästään tähän. Oho. Tässä oli mun mielestä niinku tarinankerrontaa tässä kuvassa. Näyttää melkein jopa taikatempulta, että leijuttaa sitä kylttiä käsissään. Mutta uutta kotimaista Annabella. Ja sitten se Annabella siinä. Niin. Joo, ja sitä herraa vähän. Ei tämä nyt kovin uudelta näytä. Niin, mutta se on myös vähän tämmöinen niin sensuroitu, että kukaan on niin tekemässä tämmöistä, niin ostamassa Annabellaa, niin vähän peitetty niitä kasvoja. Se on ihan hyvä, koska eihän se on kenenkään muun kuin hänen itsensä ja Annabellan asia. Niin. Café de Bus. Kyllä. Pussikahvila. Mutta joo, tämä kuva. What a heck. Siinä on jäbän sneakeri, olettaisin, mutta sitten pokehi. Ei ole omat. Ei ole omat. Jonkun muun sneakeri, mutta mikä tämä poke-homma nyt on? Mä löysin tuolta
RAW-työkalusta tämmöisen uuden Poke-työkalun. Donut Poke. No siinä sai päättää, että minkä muotoisen Poke. What? Okei. Okay. Siis munhan tekee se peilitelelinssi just tommoista Poke. Joo. Ja mä voin sanoa, että näitä tulee hetken päästä jo paljon. Saatoit innostua. Okei, onko tämä ihan luonnonvalossa vai onko tässä joku lisävalo? Ei, siis ihan luonnonvalossa. Tämä on siis tuolla Puuvillan parkkihallissa. Joo. Oh yeah. Hyvät sävyt ja hyvä valaisu. Joo, niin mutta tämä niin kuin sanotaan, että tämä tekee sen niin kuin efektin niin, että se, tehdään se nyt selittäisi, että se tekee niin kuin, että sä voit määritellä, että missä kohtaa se niin kuin menee skarppiviiva näin. Niin sä voit päättää, että kuinka syvälle se skarppiviiva menee. Ahaa. Ja sitten sä voit ymmärtääkö se muodon myös tässä suunnassa? Niin kuin syvyyden. No sanotaan, että vähän tilanteesta riippuen. Joo. Se ei ole todellakaan täydellinen, mutta tietyssä tilanteessa se toimii tosi hyvin. Joo. Tämähän on just niin kuin tuo kirjoittaa, että sä oot stealthinä vaan vetänyt tuolla napalattiassa ja kuvaillut random ihmisten kenkiä. Siis se, mitä tässä oikeasti tapahtui. Niin, sä kompastuit. Ei, vahinkolaukaus. Tässä on siis auto, ja tässä on auton peräkontti. Me oltiin laittamassa tavaraa siinä auton peräkonttiin. Niin sitten mä näin nämä valot täällä, ja sitten siitä niin kuin lattian tasolle ottaa kuva. Ja sitten tämä niin kuin, tässä niin kuin editissä vasta niin sanotusti niin kuin löysin tämä efekti, ja mun maailma nyrjähti, ja kohta voidaan katsoa, että kuinka paljon näitä niin kuin rinkuloita löytyy täältä. Niin kuin no niin, siellähän nyt sitä on. Joka paikasta. Tässä on pakko sanoa, että tuo etuala, kun se on tuolla rinkula-homma, niin se näyttää jopa ihan täysin tehdyltä. Että se olisi lisätty siis tuohon suikalle tuohon etualaan, joka on kiinnostavaa. Oho, nyt ei ole bulkkikausi selkeästikään. Joo, siellä oli vähän. Mutta komea etutukka oli kaverilla. Oli jätetty sen semmoinen. Täällä on vähän palloa ja... Hot damn. Koira ei ollut koira. oli upea koira. Sitten lisää pyörätelinettä. Joo, mutta tämä oli just vähän niin kuin hauska silleen, että kun oli ne edellinen, niin sitten kun näki tämän, niin sitten on sellainen, että samanlainen, mutta erilainen. Sama, mutta tässä on hieno tuo kukka, ja kun se on skarppi, niin se tekee tämän kuvan. Se on heti kesä. Sitten jos muistat, sen viime striimissä oli se yksi vesipisara putokuva. Se on periaatteessa täällä samassa paikkaa otettu. Mutta ei samana päivänä. Ei samana päivänä. Saattaa olla täältä reikiä. Täälläkin on vähän tämmöistä palloraa. Joo. Tästä mä tykkäsin tästä kuvasta. Sä pesit ikkunoita ja sitten otit kuvan siitä ikkunan läpi, kun sä olit suihkinut siellä pesuaineet. Kyllä. Vaikka tästä ei niin saa mitään selvää, mutta tästä voi kertoa, että tässä on niin matkalaukku. Ja... Joo, kyllä siinä niin tarina tulee läpi aika selkeästikin. Suomen kesä kauneimmillaan. Sitten mä löysin Raumalta lampait. Wow. Miksi se komppasti niin, että menee katse tosi nopeasti tuon kiveksiin? Onko nämä nyt sitten niitä lammaskoiria? No just niitä. Siis tämä oli mielenkiintoinen, kun tämä oli sitä mieltä, että tämä on paljon parempaa tämä nurmikko täältä aina toisella. Se on kuullut, että ruoho on vihreämpää aina toisella. Ja kun se ekan kerran teki tämän, niin mä ajattelin, että se ei tule tuota päät saamaan ikin pois tuolta. Joten mitä sä teit? No mä olin jo valmis työntämään sitä sitten takaisin, mutta kyllä se sitten pääsi siitä ihan omatoimisesta. Okei. Mä ajattelin, että sä olisit vaan ottanut valokuvia ja naurannut sen. Se oli seuraava vaihtoehto. Täällä jatkuu tämmöinen eläinlinja, ja pehan se toimii niin hyvin kuin pehan se toimii. Täysillä. Se vähän mietiskelee. Rahtipulu. No silläkin aika sekopäistä silmät. Vissiin syö jotain röökiä siinä just paraikaan, niin ehkä se selittää hiven. Linnusta lintuun. Kyllä. Tämä oli nimenomaan, se oli tästä niin kuin lintukuvasarja. On niinku kotonas. On niinku kotonas. Me ollaan Raumalla. Siellä on yhtä paljon ihmisiä selkeästi kuin Porissakin. Mm-hmm. Kadut täynnä. Sielläkin eläimet on kivettynyt.
Poltsmaa Sinep. Haluatko selittää? Se on sinappi, mutta se on toisinpäin penis. Totta. Käytitkö sitä siihen itse asiassa? Enkä. Mä en syö sinappia. Niin penissinappia silti voi käyttää. Mutta tää oli jotenkin niinku, tää puu, niin tästä tuli hyvä tämmönen niinku hiilosmainen. Onko se puu? On se puuta. On se semmoinen siis tummaa puuta oleva se pöytä. Joo, tuollaista näkee tällaista samanlaista muovi pintaa, mikä on tehty tuommoisen samanlaisen puusyihin. Mutta tuo näyttää kyllä enemmän puulta kuin muovilta. Bloody Mary? Ehkä? Ainakin jotain Bloody. Onko se taivaskuva? What the heck, se on veden pinnasta? Ei ole. Ei ole? Ei ole, ihan taivasta. What the fuck? Se näyttää niin häiritsevältä. No siinä voi ehkä vähän clarity kaverin, mutta... Joo. No, se näytti ihan peilin. Sitten täällä on tää... Mennään sanoa... No niin, just mennään sanoa ihan oikein. Eli Suomen suurin pienvenesatama. 6-9 kuva, riippuu miten päästä katsoa. Suomen suurin pienvenesatama. Wow, mouthful. Onko siellä myös Suomen pienimpiä suurveneitä? En osaa sanoa. Tää ei nyt näy kyllä mitenkään päin. Mutta tuossa kohtaa on joku lintu. Niin mä kyttäisin hyvin kauan, että jos se lähtisi lentoon, että siitä saisi semmoisen kuvan. Kuusiksi, että lähde menee. Mutta se vaan niin kuin jökötti siinä. Se vaan jökötti, se katsoi noita baateja. Sitten kuvattiin vähän näitä baateita. Millainen baatti sulla? No, me Berabotkur-baatti. Berabotkur-baatti. Sitten täällä jatkuu tämä veneteema. Oho, siinä on kyllä hyvän näköinen puhallettava jolla ystävällä. Sitten täällä on ensimmäinen tämmöinen. What? Onko tämä oikeasti mustavalkopunainen kuva? Oho, nyt ollaan menty projektiin pitkälle. Siis tällaisia ei näe mutko. Elokuvissa. Missä on se nainen, millä on punainen mekko niin. Ja mustavalkoinen muu kuva. Aika rohkea, pakko myöntää. Ja kyllä mä hetken aikaa mietin, että voiko tällaista tehdä. Ja sit sä huppaisit sen kyselemättä sen enempää. Meidän sanoi, että onko vähän rauhoittunut jo se bokeh-työkalu, mutta sitten on heti seuraavassa. Ei ole rauhoittunut. Hyvä pysäytys. Siinä on vähän shutteria sisällä, että se on saatu tollain paikalleen. Siis joo, tässä on, niin kun on kirkas päivä, ja sitten sä haluat pitää se auki, niin tavallaan sitten shutteri on ainut työkalu. Joo, vaihtoehdot on aika vähissä, että milloin se pysäyttää, jos ei siellä laita linssiä eteen jotain himmennintä. Mutta ei se tee huonoa vesikuvaamisella tuommoinen nopea pysäytys. Kirjuriluonto, en ole nähnyt tuollaista taideteosta aikaisemmin siellä. Lisää näitä koiria. Toi oli joku saatanallinen koira kyllä. Isot saahat. Onko tämä se 25 miljoonaa lisäosa? On se hieno. Onko se Porin lintupuisto? Ei ole Kirjuriluoto lintupuisto. On. On siellä paljon lintujakin. Esimerkiksi samat alpakat. Tämä varmaan samalta kerralta, kun se toinen kuva, mutta sä oot vaan pistänyt se tänne. Ei ole. Miksi niillä on saman verran karvaa? Selitä. No, kun ei ollut vielä kerännyt kasvaa. Niillä ei ole yhtä nopea karvan kasvu, mitä mun hiukset kasvaa. Ai niin, sulla on hiukset. Eilen ajoit. Mutta tämä oli hauska. Dude, mikä tuijottaa koivun takaa. Kyllä. Ja sitten mä en tiedä, mikä tämä on. Niin tämä. Silloin, kun heinäsuussa on redneck vähemmästä, kun sulla on palannut niska tuon ajelun jälkeen. Tässä oli vähän rauhoituttu jo. Joo, hauskaa, että sä et ollut tähän laittanut sitä ympyrähommaa, koska tämä on jopa tosi maalauksellinen tämä kuva kanssa. Jos se otetaan skarppialueet mukaan tähän, niin tämä näyttäisi ihan akvarellihommilta. Tiedätkö mikä paikka tämä on? Tiedä, silloin Kirjuriluodon kahvila.
perällä. No nyt on pienoismallin lentokone. Ja tää oli hauska. Koska mä Shift mukana vai olikin tähän jälkityö? Taitaa vähän enemmän jälkityötä. Mutta mä en oikeasti, kun mä otin tämän kuvan, niin mä en nähnyt tätä ihmistä. Mä huomasin sen vasta siinä kohtaa, kun mä rupesin tekemään tätä kuvaa. Joku dyydottaa se aurinko. Tai siis ehkä se on auringolta varjos. Sekin voi olla. Mutta siellä oli tämmöinen kissa siellä kuvassa. Tuolla takasiivekkässä. Ehkä ilves. Jaha. Onko herralla junafetish? En mä tiedä äkkiä ohi. Joo, selvä. Ja kato jatkuu vielä. Niin. Tää ei ole tämmöinen liikkuva juna, vaan tää on niin se oli helppo kuvata, kun se meni niin nopeasti ohi. Tää siis, nää on tuolta pelastusharjoitusalueelta. Joo, sen mä olisin veikannut tuosta lentovempeleestä, mutta tästä vaunusta mä en olisi arvannut kyllä. Itse asiassa tuosta kuvasta olisin voinut ymmärtää, missä näkyy noita rakennuksia. Tageista niin pitää olla todellakin. Omat tagit. Joo. Sitten kun jää kiinni, niin pystyy maksaa kaikki samalla kertaa. Siellä lukee Oro. Onko se sun myös? On kai. No, nopea arvio. 5 tähteä on maksimi. 3. Hyvä. Edellinen osa oli parempi. Oho, nyt on lentävää. Hyvän näköinen toi hypähtävä kuva. Kiinni. Siinä on hyvä liike. Ja sitten loppuu niinku selfieä. Wow. Taiteilijan oma kuva. Mutta vähän jäi taas alle. Joo, onneksi en tarvinnut maksaa tästä mitään, sain ilmaiseksi lipun. Perushinta. Joo, ei köyhät käy leffassa. Ei kannat mennä lainkaan. Hei, siinä on 3 kuukautta taas käyty läpi. Toivottavasti me onnistuttiin tällä kertaa näiden äänien kanssa, ettei silleen niin. Ettei jää parannettavaa vielä seuraavaan. Tämä on kyllä kiinnostavaa, kun aina 3 kuukauden, tai no aika lailla varmaan 3 kuukauden välein näitä tehdään, niin sitä kerkeä unohtaa jo niin paljon niitä edellisiä kuvia, niin ei mitenkään pysty päässään pitämään mitään sellaista, että miten tässä olisi kokonaisuudessa tämä projekti edennyt ja kehittynyt siinä matkalla missään suunnassa. Mutta tekeminen on kyllä nopeutunut itsellä, kuvien tekeminen alusta loppuun ihan huomattavasti. Mutta se niinku, minkä tavallaan niinku tiesi ennen kuin tätä aloitti, ja nyt se on vaan niinku vielä enemmän niinku varmistunut, niin et kyllä se niinku vaan tarvii sit se fiiliksen lähteä tekemään niitä kuvia, että on tosi hankala lähteä pakottaa itse silleen, että jos sä tiedät, että nyt mun puuttuu tuolta vielä 14 kuvaa, että nyt niinku olisi pakko mennä ottaa jotain, niin joo, se ei ole se, niinku se ei vaan tuu sitten. Joo, kyllä se helpottaa vähän taiteen tuottamista, kun ei tunnu siltä väkisin väännettävä, vaan että voi ihan sitten kellua siinä fiiliksessä, että mennään vähän katsoa, että mitä se maailma tarjoilee. No pistää tämä flamingo vielä tähän. Blää. Mingo. Tuo siipi näyttää B-kirjaimilta. Tämä on oikeasti semmoinen, tähän saa tölki. Tai sinappipurki. Tai sinappipurki. Onko kenelläkään chatissa mitään niin kuin mielen päällä? Tai alla. Pitäisikö painaa, että palkkaa freelancereita nappulaa ja palkatiko freelanceri? Jos palkataan toisemme sen. Oho. Se olisi kova. Kans saanut kaikki hyvin hämmentäviä viestejä tältä ihmisiltä. Joo, ja mulla on edelleen toiminnassa, mainostan tähänkin striimiin sitä, että mä arvon aina kuukauden päätteeksi yhden sen kuukauden kuvista, josta on kyse, ja sitten sen voi voittaa ihan printtinä. Eli tässä kun tämä kuukausi tulee päätöksensä, niin sitten voi mennä katselemaan heinäkuun kuvia, ja sieltä, että jos joku miellyttää silmää, niin voi saada sitten sen itselleen ihan fyysisenä kuvana, kun hän vain voittaa arvonnan. Mä tulin katsoa statistiikkaa
Jaha. Se on sulla 501 niin kuin levikset. Ja mulla on 488. Oho. Että sä vähän niin kuin johdat siinä. Arvostukset 21, mulla on 18. Oh no. Seuraat 7. Seuraat 4. No niin, mutta mä johdan myös seurataan. Mä seuraan jotain muuta kuin vaan sua. Mä oon kyllä aika otettu, että mä oon ainoa, ketä sä seuraat. Oletan, että se on... Se kyllä pitäisi olla kyllä 2, mutta en tiedä. 2 on lähtenyt, toinen menee. Hei, sullahan on tuolla tommonen Varsova-kuva vielä tuolla ylhäällä. Tuolla. Se on yhden laittaa, niin ei sitä kannata kauheasti niinku... Ruvet vaihtelemaan. Niin, mikä mun piti katsoa, että mikä... Niin, no mulla on se 777, ei mun tarvitse vilkaisee, mikä mulla oli. Muistatko sä, mikä sulla tällä hetkellä on? Niin kuin tällä hetkellä? Niin. Heinäkuun lopussa. Mä käyn vilkaisen. Oh no! Oh no! Meinasin katsoa täältä puhelimesta niin vähän vielä. 9, just kerkeä tekemään loppuun. Se voi olla. Tässä on kuitenkin elo ja syyskuu ennen lokakuuta vielä. Ja lokakuussa kyllä pari päivää, jos haluaa oikein. Niin, jos oikein haluaa venytellä, niin sieltä saa. Oh no, paljastuksia. Niin kuin, ihan kuin näitä ei voisi kukaan käydä katsomaan ennakkoon. Jep, joo, kyllähän ne sieltä. Kaikki totta kai näkee. Niitä ei vaan tässä nyt läpikäydä. Ei, ne käydään sitten. Sen enempää. Koska sitten seuraava on? Se on varmaan lokakuussa. Se on niin kuin 4/4 sitten siinä kohtaa tehty kuvia. Mä en tiedä, se on varmaan sen jälkeen kameran myyntiä koskaan enää olet yhtään valokuvaa. Ei kai nyt sentään. Mutta ehkä ensi vuonna ei 1000 kuvaa vuodessa heti perään. Ei. Ehkä jotain muita haasteita. Mutta ei kai se. Turha tätä niinku venyttää tässä enempää, jos ei sieltä tule chatiskenellekään mitään niinku isompaa. 3500 kuva. Ensi vuonna vai? En mä tiedä. Oh no. Mut joo. Samaa mieltä. Huomen jotain peliaiheisempaa ja tämmönen striimi lokakuussa ja en mä tiedä. Niin, ja sitten se kakkosjakso tulee YouTubeen alkuviikosta. Niin jos katsot tätä nyt livenä. Niin, ja jos katsot YouTubesta, niin se on tässä samalla kanavalla vähän aikaisemmin. Se on, kyllä. Mutta se on kyllä hyvin huomaa, että kun näitä tehty niin kuin se 2 ja molemmissa on äänet ollut, niin sitten huomaa, että on joku 10 vuotta tehnyt näistä striimejä. Niin pystyy heti pistämään hyvin meni näiden äänien kanssa. Mutta joo, pistetään homma kiinni, poikki ja sanotaan kaikille kiitoksia ja moro.